Oikein hyvää keskiviikkoiltaa ISTV-katselijat ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Tampere-areenalle, jossa alkamassa miesten salibändiliigan ottelu. Todellinen huippu sellainen, nimittäin kotijoukkue Classic saa vastaansa vierasjoukkue SSV:n. Täällä on floorball-sirkus käynnissä ja tuossa juuri äsken hieman yleisöä kehotettiin laittamaan taskulamppua tuosta puhelimesta tai tällaista valoa, joten tunnelmaa ja näyttävyyttä täällä hallissa on. Sitä tarjoaa varmasti myös ottelu, vai mitä pohtii meidän tämän illan salibändianalyytikko ja asiantuntijana toimiva Jani Hakkarainen. Kyllä, kyseessähän on tosiaan salibändiliigan tämmöinen klassikko kohtaaminen ja tässä tosiaan nyt Classic hakee revanssia tuosta tammikuisesta cup-finaalitappiosta SSV:tä vastaan ja hävisi myöskin syksyllä ensimmäisen runkosarjakohtaamisen ja sikäli panoksena on niin kuin asetelmat mahdollisiin kevään kohtaamisiin ja tietysti panoksena on myöskin runkosarjan kolmas tila käytännössä tässä ja sitä kautta Esport Oilersin välttäminen sitten puolivälierävaiheessa. Kyllä vain. Tasaistavat lähtökohdat, pientä ekstra latausta tuo cupin finaalikin voi Classicille antaa, vai antaako? Sitä kyselin päävalmentaja Jarkko Rantalalta. Seuraavaksi SSV-päävalmentaja Mika Ahonen ja Classic-päävalmentaja Jarkko Rantala haastatteluissa. SSV-päävalmentaja Mika Ahonen, ihan ensinnäkin onneksi olkoon siitä, että olet tehnyt jatkopestin Suomen maajoukkueen valmennuksiin. Kysytään tähän alkuun, millaisin miettein sinä jatkat Suomen maajoukkueen peräsimässä? Kyllä siinä tietysti Pete Kettunen aina se päävalmentaja haluaa, minkä sen tiimin sä haluaa siellä kasaa sitten mukaan. Että se Pete niin kuin kysyy, onko kiinnostus jatkoa, niin mä sanon, että ilman muuta jos Pete jatkaa, niin mullakin on kyllä sitä halua jatkaa. Ja innolla taas odotan seuraavia kisoja, tietysti aika on pitkä, mutta taas jatketaan uutta työtä. Niitä kisoja odotellaan, pelataan salibändiliigaa. Sanoit tuossa Urheilusanomien ennakossa, että sijoituksen pitää olla hyvä, jos aiomme valita jotain joukkuetta playoffeihin. Onko SSV:llä jokin tietty joukkue, joka ehkä olisi suosikki vastustaja? No nyt ei ole kyllä niitä vielä mietitty yhtään, että niin kuin mietitty tätä omaa peliä ja sen niin kuin vielä edelleen, että saadaan sitä peliä paremmaksi koko ajan. Ja tietysti pisteitäkin tarvitaan, että pystytään valita. Että pelejä on jäljellä meillä vielä kolme kappaletta, nyt on se ensimmäinen niistä, niin lähdetään sitä tappaleen kynsihampeen pisteestä. Tänään vastassa Classic. Minkälaista ottelua sinä odotat tänään? No kyllä näitä pelit on aina tasaisia ja voi olla maalinpelit sinne, mutta meillä tietysti vähän poissa ole ja vähän vaikuttaa tuohon meidän tekemiseen niin kuin siinä mielessä, että vähän kentällisesti joutuu vähän muuttaa, mutta näillä pelataan tällä hetkellä ja sitten mennään, katsotaan mikä on tulos matsin jälkeen. Teillä on ollut poissaolo oikeastaan läpi kauden, siellä on muutama pelaaja pelannut silloin tällöin, kun on pystynyt. Mitä luulet, kuinka todennäköisenä pidät sitä, että SSV-rosteri on täysin kasassa, kun kevään tosipelit alkavat? No pidetään peukkuja, että on, että siinä mielessä kyllähän tietysti Laksi jo jutteli sen kanssa tiistaina, niin se sanoi, että tietysti voisi pelata, mutta ei tehdä mitään riskejä nyt, kun se tuli ihan selkeästi viikon kielto urheilusta, kun se oli ollut kipeänä koko ajan, ei lähtenyt ikinä pois. Kinnusekin mulla on pikkusen tuo lonkkavaiva ja sitten huomenna menee tuonne vielä tutkimuksiin lisää, että saadaan sitäkin taas lisää tietoa. Että toivottavasti nyt pääsisi panemaan ainakin yhden pelin ennen playareita, mutta tämä on tätä urheilussa, että näitä on näiden kanssa elettävää. Sitten laitetaan vaan seuraavaa jää kehiin ja pieni on kyllä rosteri taas, mutta on meillä 16 miestä, että yksi on ylimääräinen ja siinä mielessä pärjätään kyllä, mutta katsotaan miten menee. Näin katsotaan tsemppiä muilla matsiin. Kiitos paljon. Classic-päävalmentaja Jarkko Rantala. Classicille tuli hieman jobin postia tuossa, kun Mika Savolainen sai kolmen ottelun pelikielon. Sanoit Urheilusanomien ennakossa, että tässä tapauksessa oletetaan asioita. Mitä tarkoitit tuolla lauseella? No kukaan ei voi nähdä laserkatselakaan, että mihin se on osunut. Että tässä on, niin kun katsotaan pelaajan reaktiot, mitä hän on tehnyt. Ja enkä mä sano, etteikö näin ole oikeasti käynyt, mutta mä veikkaan, että jos Jere Pulkkinen olisi ollut Savolaisen paikalla, niin ei olisi kolme peliä tullut pelikieltoon, mutta asia on käsitelty näiltä osin ja nyt mennään eteenpäin. Eteenpäin mennään, niin tänään teille vastaa SSV. Yleisöjahtia haette, siinä on myös varmasti pientä latausta, kun cup-finaali oli tiukka ja siinä tuli tappio. Aistiiko pelaajista, että nyt on tällainen vähän erikoisempi ottelu edessä? Normikaavalla on menty, ettei tässä ole lähdetty sen enempää hehkuttaa eikä muuta, että tämä on yksi runkosarjapeli ja tämä on toki merkityksellinen sikäli, että käsittääkseni aika lähekkä sarjataulukossa, mutta ei tästä nyt ole elämää suurempaa tehty. No minkälaista ottelua odotat nyt, kun SSV tosiaan vastaan tulee ja peräkkäin siinä sarjataulukossa olet? SSV on ollut hyvä läpi kauden ja voitti meidät tosiaan cup-finaalissa ja kokenut joukkueen ja
tarkka oman pään peli, mikä on SSP:llä ollut aina ja hyvä erikoistilanteessa. Ja kapifinaalissa erittäin vahva oli meidän maaliedustalla ja varsinkin Järvinen. Mutta odotan, että pienten marginaalien peli ja uskon ja toivon, että molemmat joukkueet puolustaa hyvin ja nähdään kuitenkin viihdyttävä peli, ettei jäädä pelkästään kyttäilyyn. No tuossa tuli aikamoinen litania vastustajan vahvuuksia. Mitkä ne teidän vahvuudet tänään on? Hyvä joukkuehenki. Kiitoksia Jaakka ja tsemppiä otteluun. Kiitos. Ja näin siis päävalmentajat. Sitten laitetaan ruutuun sarjataulukkoa ja nähdään mistä asetelmista tähän otteluun lähdetään. Ja kun tässä tarkastellaan näitä viimeisiä otteluita, niin Classic lähtee 3 ottelun voittoputkesta otteluun, kun taas SSV:llä sitten tappio KRP:lle, sitten tasapeli Oilersilla, erä vastaan tuollainen niukka voitto. Uskotko, että Classic on ehkä nyt paremmassa iskussa sitten tänään ennakkoa ajatellen? No, siinä mielessä voisi ajatella, että Classic ja kotijoukkueena olisi aavistuksen tässä niin kuin niskan päällä, mutta toisaalta tosiaan tässä nyt kauden 2 ensimmäistä kohtaamista SSV on voittanut. Ja sitten nämä viikkopelit salibändin kaltaisessa amatöörilajissa monesti itse suosii pikemmin vierasjoukkuetta, koska valmistautuminen otteluun alkaa silloin väistämättä aikaisemmin. Kotijoukkuet tulee helposti töistä, opiskelusta, mistä tuleekin suoraan hallille 1,5-2 tuntia ennen peliä. Joten ehkä niukasti Classicille, mutta erittäin tasainen on mun mielestä tämä ennakkoasetelma. Tässä sarjataulukko näkyy ja tosiaan SSV:llä on siinä vielä teoreettinen mahdollisuus kivuta aina runkosarjan kärkeen asti, jos se nyt voittaa loput 4 ottelunsa Classicin kakkospaikalle. Voi tuosta vielä nousta, mutta miten luulet, onko tämä nyt käytännössä se sijasta 3 taistelu vai ottaako jompikumpi kova spurtin loppuun? Kyllä mä uskon, että on käytännössä kolmos sijasta sen takia, että SPV:llä on helppo loppuohjelma ja Happeellakin on siellä vielä SSV lisäksi sitten Nokian KRP vastassa, tosin Tampereella eli Happeelle vieras peli. Mutta nämä aiheuttaa sen, että mitä todennäköisemmin tässä pelataan kolmos sijasta. Ja muu on sitten mahdollista ekstra erilaisten yllätysten kautta. Sitten tässä välissä tulee 2 palkintoa ja ne tulevat Veli-Matti Luukolle ja Ilkka Mäkipäälle, nimittäin molemmille 300 ottelua täyteen salibändiliigassa. Se on kyllä todella kunnioitettava luku. Tässä Ilkka Mäkipää juuri saa palkintonsa. Hän sai Nokia KRP:tä vastaan tuon 300 ottelua täyteen ja Veli-Matti Luukka saa sitten tänään tuo 300 ottelua. 2 kokenutta pelaajaa samassa kentällisessä. Sinullekin hyvin tuttuja pelaajia. Minkälaisia kavereita tässä ruudussa vilahtelee? Molemmat ennen kaikkea erinomaisia joukkuepelaajia ja hoitan nyt varsinkin viime aikoina omaa ruutuaan Classicin kolmosviisikossa hienosti, joka on tässä useamman pelin itse Classicille ratkaissut, että Mäkipää aina on ollut tämmöinen enemmänkin työntekijätyyppinen työmyyräpelaaja, että Luukko on tietysti nuorempana ollut myöskin niin kuin kohtuullisen hyvä ratkaisija salibändiliigassa, mutta nyt sitten vähän tässä vanhemmiten ottanut enemmän tämmöisen kahden suunnan pelaajan rooli, mutta molemmat kykenee, erityisesti Luukko kuitenkin hyökkäyspäässä myöskin tekee isoja ratkaisuja, kun paikkoja aukenee, niin kuin viimeksi täällä KRP:tä vastaan nähtiin, kun oltiin ruudussa. Kyllä vain, ja Veli-Matti Luukka on noissa 300 ottelussa iskenyt 370 tehopistettä, se on kaikkien aikojen pörssissä sija 22, ja se tietysti kertoo siitä, että Luukka pystyy myös ratkaisemaan. Niin kuin tässä nyt on puhuttu Classicin kolmoskentällisestä, niin hypätään sitten saman tien kokoonpanoihin ja kerrataan ihan ykkösestä alkaen nämä kokoonpanot, ja aloitetaan nyt kotijoukkueesta, kun Classicista puhe on ollut. Siinä kotijoukkue Classic ja ykköskentällinen tänään vasemmalta lukien Niko Juhola, Krister Savonen, Sami Johansson, puolustajat Janne Lamminen ja Niko Salo, joka on nyt sitten tuossa Mika Savolaisen paikalla, koska Savolainen kärsii tuolla 3 ottelun pelikieltoaan. Kakkoskentällinen Markus Kulmala, Jussi Piha, Juho Syvänen, puolustajat Tino Salminen, Jesper Kivipaasi.
Kolmoskentällisessä juuri mainitut Mäkipää ja Luukko ja siinä kolmantena lenkkinä Tommi Ahola. Puolustajat Atte Eronen, Paul Kotilainen. Maalilla Lassi Torisava, varalla Joni Järviö ja penkkiosastolta löytyvät vielä Oskari Heikkilä, Jesse Ruokostenpohja ja Tuukka Salo. Siitä vierasjoukku SSV juuri nyt kuvissa. Ykköskentällinen. Se pitää sisällään yli 1600 liigaottelua, joten jos on Mäkipäällä ja Luukolla otteluita, niin niitä löytyy myös SSV ykkösestä. Tänään muodostelmassa Mikael Järvi, Pasi Laitila, Juho Järvinen, Markus Olkkonen ja Timo Toivonen. Kakkoskentällinen Jani Helenius, Miko Kailiala, Roni Laasonen, puolustajat Marko Juselius, Lauri Stenfors. Ja kolmoskentällinen Kevin Söderling, Jukka Soini, Niklas Meijer, Jere Liljenbeck ja Erik Sturgårds. Santtu Strandberg maalilla ja Christian Trokius kakkosmaalivahtina. Miikka Martikainen ylimääräisenä tuolla kolmen kentän yli menevänä pelaajana, eli niin sanottuna penkkimiehenä. Siinä kuvissa Lassi Torisava ja itse asiassa voidaankin ottaa Torisavasta nyt kätevästi aasinsiltaan maalivahtipeliin. Lassi Torisava lähti kalteen kakkosmaalivahtina ikään kuin. On kuitenkin ohittanut Joni Järviön nokkimisjärjestyksessä. SSV:n maalivahtina Santtu Strandberg, jota ennen kauden alkua epäiltiin varmasti jonkin verran, koska automaattisesti ajateltiin, kun Henri Toivoniemi, kokenut maajoukkueen maalivahti ja tietysti monta vuotta ollut maailman paras maalivahti, lähti pois, niin voidaan kuitenkin sanoa, että sekä Strandberg että Torisevani ovat ehdottomasti pelanneet yläkanttiin, eivätkä missään nimessä pettäneet kyllä. Kyllä ehdottomasti, ehkä erityisesti vielä täytyy sanoa Strandbergista, että paineet tietysti ja saappaat siellä Toivoniemi ja myöskin Toni Löttösen jälkeen aika isot ja hienosti on kaveri kyllä pelannut tässä. Tietysti SSV:ssä maalivahtipeliä aina helpottaa se, että joukkueen peli on yleensä erittäin organisoitu ja kurinalasta, jolloin maalivahdinkin on helppo pelata. Ja sitten Torisava todellakin on yllättänyt varmasti aika monet ja pistänyt sitten Järviön istuun tuonne penkille, joka tuli isolla kohulla tuolta KV:stä ja hänestä on kuitenkin odotettu jopa seuraavaa Suomen maajoukkueen ykkösmaalivahtia. Ja nyt Torisava tosiaan ottanut niskalenkin, että mielenkiintoista on tietysti nähdä, että kuinka näiden kahden nuoren herran sitten urat tästä jatkuu. Ja näin, kaikki on valmista ja tämä salibändisirkus saadaan kovan metelin saattelemana käyntiin. Tampere Areena ja sen katsojat seisovat, lyövät käsiä yhteen ja nyt on kyllä tunnelma kohdilla. Se täytyy sanoa heti tähän alkuun. Lassik ottaa pallon, Janne Lamminen pelaa Savosen kautta takaisin Lammiselle. Sitten Sami Johansson. Johansson takaisin Lammiselle ja rauhassa lähtee Klassik pyörittämään. Kristian Savonen laittaa sinne, ei aivan kohdalleen, mutta lopulta Lamminen tuon pallon kuitenkin hakee. Sitten Niko Salo ja SSV antaa korkealta painetta heti kun siihen on mahdollisuus. On saadakin katkon ja lopulta sitten siitä pientä rikettä tulee ja Klassikille vapaa lyönti. Muistakaa hyvät katsojat myös Twitter, se on mukana tässä lähetyksessä. Hashtag salibändi, siellä voitte käydä keskustelua lajista ja sen ympärillä tapahtuvista ilmiöistä. Jos haluat suoraan selostamaan laittaa terveisiä kysymyksiä, ihan mitä vaan, joko minulle tai sitten asiantuntija Jani Hakkaraiselle, niin kun laitatte @jatkuvaa syöttöä ilman ö- ja ä-pisteitä sellaiselle käyttäjätunnukselle viestiä, niin ne tulee parhaiten perille, ainakin niin, että allekirjoittanut sen huomaa. Tänään pelataan Tampereella toinenkin ottelu, KV vastaan Indians tuolla Kaukajärvellä ja Tampereella siis tämän illan kaksi salibändikamppailua, salibändiliigakamppailua nimenomaan. Onneksi sentään Nokialla ei pelata tänään. Että. Kyllä, yleisöllä vaikea valinta siitä minne menee. Klassikhan yrittää tänään ennätysyleisöä, edellinen ennätys. Yleensä Klassikilla 2021 ja tuo Klassik-manageri Pasi Peltola veikkaili ennen ottelua, että siinä 2000 kieppeillä se tänäänkin tulee pyörimään, mutta ei osannut tarkkoja arvioita antaa ja se tietysti on aina ennen ottelua hieman vaikea aivan tarkkaan sitä sanoa. Atte Eronen pelaa Paul Kotilaiselle alakertaan ja Klassik on ottanut kyllä tässä alussa pallollisen hallinnan selkeästi itselleen. Nyt Tommi Ahola pyörähtelee itseään vapaaksi, pelaa sitten Eroselle alaspäin. Eronen laittaa pitkään syöttöä Aholalle. Aholla saa Sturgårdsin välittömästi kimppuunsa, mutta pitää pallon Klassikilla.
Sitten alaspäin Kotilaiselle. Kotilainen harhauttelee, vähän tulee ahdasta. Ja Aholle tulee tarjoamaan Kotilaiselle sitten syöttötilaa. Ja näin Classic saa pidettyä pallon hallussa ja pystyy samalla myös vaihtamaan. Ja uutta verta kentälle. Tuplapelaaja Sami Johansson, 44 pistettä tällä kaudella, 30 maalia. Siinä kävi pallossa. Nyt pallo Niko Salolla, sitten Johansson. Krister Savonen. Niko Salo. Salo katselee. Mutta syöttötilaa ei nyt kyllä löydy. Ja SSV tulee tällaisella 2-2-1 karvauksella aika korkealtakin. Ja pyrkii sitten sillä luultavasti minimoimaan nuo poikittaissyötöt pois. Nyt Salo. Salo syöttää Savoselle. Savonen menettää pallon laitilla ja Savosen kautta pallo yli. Niin, SSV tulee aika aktiivisesti karvaamaan ja tuolla 2-2-1 muodostelmalla. Mitä luulet, että avaa hieman, mihin se pyrkii tuollaisella valinnalla? No, siinä ensimmäinen pyrkimys on tietysti pistää toi keskialue tukkoon, jotta Classic ei siitä pääse rakentamaan pitkällä hyökkäyksellä paikkoja. Ja toinen asia on sitten se, että jos siellä rupeaa Classicilla pallo pomppiin tai selkä kääntyy kentälle tai muusta merkistä luetaan, niin siinä sitten SSV lähtee nostamaan 2-2-1 prässiin, eli niin sanotusti työntämään, jolloin tietysti he pyrkii sitä kautta saamaan riistoja ja niistä sitten vastahyökkäyspaikkoja. Siinä on paikka Juho Järviselle, joka viihtyy tuolla maalin edessä ja sieltä häntä haetaan nyt tälläkin kertaa. Järvisen ohjaus ei vaan maaliin asti mene. Sitten tulee Classic, Kivipaasi. Kivipaasi keskustaa Salmiselle. Salminen lähtee laukomaan pallo Kulmalalle. Kulmala toimittelee palloa maalin eteen. Timo Toivonen pääsee tuohon väliin. Järviseltä hyvä syöttö toiseen laitaan. Siellä on Markus Olkkonen, joka siis tänään pelaa puolustajana. On toki pelannut sitä aikaisemminkin tällä kaudella. Yksi SSV:n yleispelaajista, jonka voi heittää periaatteessa paikalle kuin paikalle. Ja tänään Olkkonen siis sitten puolustaa ykköskentällisen takana. Kailiala syöttää Heleniukselle. Helenius puolestaan SSV:n tuplapelaaja, 37 pistettä hänellä. Sitten Kotilainen ja Paul Kotilainen nappaa pallon. Tasaisessa merkeissä mennään toistaiseksi vielä. 0-0 tarjotaan ja ei tuossa Juholan laukaus hetken tuota Järvisen tilannetta. Siinä oikeastaan kunnolliset maalipaikat, joita tämä ottelun alku on tarjonnut. Nyt Veli-Matti Luukko pallossa ja tänään siis Luukolla 300. ottelun Salibändiliigassa. Juhlaottelua pelaa Luukko ja aika näyttää sen, millaisena tuo juhlaottelu Luukan muistikuviin piirtyy. Nyt Luukko heittää hyvän syötön sinne Aholalle. Stenfors kuitenkin puolustaa tämän tilanteen, laittaa jalkaa liikkeelle. Katselee, onko tilaa nostaa, ei ole, joten Sturkortsille vain palloa. Tämä avaa Laasoselle. Laasonen hakee Kailialaa, mutta tuo syöttö ei koskaan Kailialaa tavoita. Luukko ottaa pallon, Kailiala antaa painetta ja ilmeisesti kompastuu siinä hieman Kotilaisen jalkaan, mutta tai sitten ihan omiaan, ei tuossa mitään protestointia tule. Ja normaali olosuhteessa, jos vastustaja hieman kamppaa, niin siitä yleensä ilmoitetaan. Ja nyt Lamminen pelaa Johanssonille. Johansson takaisin Lammiselle ja Strömbergin loistava torjunta. Siinä oli hyvin pelattu Lammiselta ja Johanssonilta tuo tilanne, mutta Strömberg näyttää ensimmäistä kertaa, että taitoa löytyy. Sitten antaa Lamminen kovaa töötä selkäpuolelta ja siitä tulee SSV:lle vapaa lyönti. Siinä Lamminen ja Johansson juuri käytti itse hyväksi tätä SSV:n 2-2-1 karvausta ihan pari työskentelynä, jolloin tietysti tuonne syvälle SSV:n päähän jää aika paljon isoa tilaa. Ja Lamminen heitti Johanssonin pitkän syötön siitä ja seurasi sitten hyvin perään ja pääsi loistavalle paikalle. Sitten Juhola käyttää Timo Toivosta siinä keskialueella, pääsee laukumaan, mutta Toivonen pääsee sen verran väliin, että tuosta ei Strömbergille asti koskaan pallo menee. Strömbergin 79,96 on torjuntaprosentti tänä vuonna SSV maalivahdilla ja se on siellä 7 tilastoissa ja nimenomaan siinä tilastossa, johon lasketaan vain yli kolmasosan peleistä pelanneet, eli kaikki maalivahdit, jotka ovat kenties käyneet muutaman kopin ottamassa, ovat tuosta tilastosta ulkopuolella. Sitten Mikael Järvi. Järvi menettää keskellä pallon, se SSV:lle. Olkkonen toimittaa palloa sinne kohti maalia. Kulmaan menee, se jää SSV:lle ja SSV:n kulmalyöntiä tulee sieltä Roni Laasonen, Miko Kailiala, Jani Helenius, kakkosketju juonimaan. Ja korjataan sen verran sanan tuossa Marko Juseliusta Sturkortsiksi, eli
Numerolla 65 Stenforsin pakkiparina pelaa Marko Juselius. Erik Sturkort sitten lähtee seuraava laukaus. Laasonen pääsee kokeilemaan, mutta Lassi Toriseva on niin ikään valmiina ja nappaa tuon pallon kiinni. Salminen pihan kautta Kivipaasille. Kivipaasi. Sitten Syvänen piha takaisin Kivipaasille. Jussi Piha. Klassi kapteeni laittaa palloa kulmaan. Siellä on Juha Syvänen. Syvänen vastaa Stenfors. Syvänen tulee voittajana tuosta pallo uudestaan. Jussi Pihalle taitava syöttö Syväselle. Pallo pomppii maalin edessä, mutta irtopallon koppaa Strandberg. Ja siitäkään ei sitten aivan kunnon paikkaa tule. Soini. Soini pelaa päätyyn. Niklas Meijer. Meijer pallossa on välittömästi paineen ja puolustaa todella loistavasti tuon tilanteen. Nappaa pallon takaisin SSV:lle. Meijer yhä pallossa laukoo. Jussi Piha peittää. Sitten on aikamoista miekkailua tuossa ja lopulta pallo ajautuu Jussi Pihalle. Piha pehmeillä käsillään hallitsee tilanteen hyvin ja syöttää sitten Eroselle. Eronen saa paineen. Tämän hän kuitenkin selvittää ja nyt Paul Kotilainen laittaa jalkaa pallon päälle ja toteaa, että otetaanpa tämä ihan rauhassa ja lähdetään rakentelemaan uudestaan. Eronen Kotilaiselle. Kotilainen, Meijer siinä hieman on härkkimässä, mutta ei lähde vielä suunapäänä ryntäilemään. Sitten Eronen Kotilaiselle. Kotilainen hieman hankala syöttö luukolle ja siihen pääsee Söderling väliin. Söderling kuitenkin kaatuu luukkoon, mutta ei vapaa-lyöntiä tuosta tilanteesta. Eronen poikittaisi syöttö Aholalle. Ahola. Ja edelleen alakerran kautta kaikessa rauhassa Kotilaiselle. Sitten Mäkipäälle keskustaan. Mäkipää ei saa kunnolla haltuun. SSV pääsee palloon Söderlingin Liljenpekin kautta Sturkortsille. Ja tässä on sitten Erik Sturkorts numerolla 58. 20-vuotias SSV-puolustaja. Tässä voi tietysti katsojat ihmetellä, että minkä takia Classic kotijoukkueena ei lähde niin kuin aktiivisemmin, suoraviivaisemmin hakemaan maalipaikkoja, mutta näyttäisi siltä, että heillä siinä hävityskapin finaalissa ongelmana niin se, että hyökkäykset oli koko pelin aivan liian lyhyitä, joka aiheutti sen, että SSV pääsi jauhaa myllyään liikaa, joka sitten lopulta käänsi pelin, ja nyt Classic selvästi haluaa jauhaa tässä myllyään aluksi ja pistää niin kuin hommat toisinpäin. Juhola syöttö siihen Savoselle. Savonen pääsee uudestaankin laukomaan. Ei vieläkään tulosta Klassikille. Sitten Lamminen menettää Laitilalle pallon. Tässä on SSV vasta iskupaikka. Laitila pelaa Järviselle. Järvinen, mutta ei. Ei saa Juho Järvinen nepatoa, vaan pallo menee kulmaan. Järvi vastaa Salo. Sitten Johansson. Järvi jatkaa paineen antamista. Johansson pelaa pallon kulmaan Salolle. Sitten se pomppaa maalin eteen, mutta Janne Lamminen näkee tuon irtopallon ensimmäisenä. Ottaa pallon jälleen Klassikille ja se täytyy kyllä sanoa, että SSV-karvaus on toiminut aika hyvin. Kun se saa tuon paineen, niin Klassikilla on vaikeuksia päästä tuolta ylöspäin. Kyllä, ja myöskin tuossa keskialueella, niin tietysti niin kuin sanoin, niin Klassikeista nyt ihan hirveän aktiivisesti yrittänyt murtaa, vaan tyytynyt pitämään palloa, mutta siinä on kyllä SSV:llä tarkka merkkaus ollut, ja tosiaan kun he pääsee sitten nostamaan tuonne prässiin, niin ainakaan Classic ei ole siitä päässyt kääntämään vielä. Toki nyt ei mitään hirveitä maalipaikkoja SSV:lle vielä nähty, mutta tämä on yksi keskeinen tämmöinen viisikopelillinen asetelma tässä. Piha pelaa kulmalle, että tämä hakee Kivipaasi ja Stenfors ei saa palloa haltuun, joten Classic saa sen uudestaan. Jussi Piha, Jesper Kivipaasille kulmaan, Kivipaasi kiertää maalia. Pelaa sitten Syväselle, Salminen, uudestaan Syvänen. Syvänen hakee itsensä vapaaksi, pääsee laukomaan! Ja siinä on tämän ottelun ensimmäinen maali! Markus Kulmala maalin edessä ja ohjaa Juho Syväsen laukauksen tuosta noin maaliin! Onpa hieno ohjaus Markus Kulmalalta ja onpa hyvin pelattu tilanne Juho Syväseltä. Kyllä, siinä Syväseltä hyvä tuommoinen matala laukaus viivasta, johon pääsee ohjaan tai ainakin mahdollisesti reboundille. Ja tietysti Kulmala maalintekijänä kyllä erittäin hienosti siinä ohjasi. Et siellä tietysti sitten on aina se toinen tarina, eli vastustajan pikkuvirheitä, eli siellä Helenius nähdään. Jäi jälkeen Syväsestä, ei pystynyt peittämään estää vetoa ja sitten Stenfors maajoukkuepakki maali edessä ei ottanut Kulmalan lapaa pois ollenkaan. Oli kyllä hyvin miehen siholla, mutta lapa oli vapaana ja Kulmala käytti sen kyllä hienosti hyväksi. Se oli Markus Kulmalan kauden 16 ja Juho Syväselle kauden 3. syöttö. Juho Syvänen
on viime aikoina tullut mukaan enemmän ja enemmän näihin klassikin pelaaviin kentällisiin. Ja nyt kasassa 6 tehopistettä. A-junioreiden SM-sarjassa Syvänen on iskenyt kovalla tahdilla pisteitä. 13 ottelua ja siellä 34 pistettä, joten lähes 3 pistettä per ottelu A-junioreissa. 19 vuotta on Syväsellä ikää ja tulevaisuuden pelureita hänkin. Nyt Luukko, hyvä poikittaisyöttö Eroselle. Eronen tarjoilee vielä ja Aholla kova kuti lähtee, mutta Strandberg on edessä. Sitten Mäkipää ja Klassikilla on nyt hyvä vaihe tässä heti maalin jälkeen. Eronen pyörii kulmassa, Sturkors roikkuu perässä, Eronen saa pelattua Luukolle. Luukko, pieni valelaukaus, sitten lähtee seuraava laukaus, Strandberg ei enää yhtään mitään. Mutta ei tarvitse, sillä veto menee ohi. Sitten Mäkipää kovalla riskillä hän pelaa, mutta taitavasti pitää palloa. Ja siinä on seuraava maali lähellä. Siinä oli Ilkka Mäkipää. Kokenut konkari laittaa kyllä sellaisen kolikon heiton tuossa keskialueella, että varmasti valmentaja Jarkko Rantalaa hirvittää, mutta kovalla asetella ja taidolla ja ehkä vähän tuurillakin Mäkipää sieltä puskee esiin. Näitä nähtiin Mäkipäältä varsinkin nuorempana pelaajana paljon, että ehkä nyt 300 ottelua sitten innosti. Siitä lähtee Järven laukaus. Järvinen reboundissa ohi menee. Niko Salo maalin takana heittää pitkään sinne keskialueelle. Sami Juhansson odottelee siellä ja laittaa jalkaa liikkeelle pelaa Lammiselle. Sitten Lamminen Salolle. Vähän pallo pomppaa Salon lavassa eikä hän pääse ykkösellä syöttämään. Sitten Lammiselle syöttää, Lamminen näyttää Savoselle, että eiköhän vaihdeta puolia, kun nämä kätisyydet sopivat paremmin, kun minä olen täällä vasemmassa laidassa hankaamassa. Sitten Juhansson hakee poikittaa syötöllä Juholaan. Juhola pelaa Lammiselle kulmaan, Timo Toivonen Lammisen kimpussa. Ja sitten pallo menee yli ja se menee Lammisesta. Siinä Timo Toivonen, niin ikä kokenut pelaaja, 19 kausi Salibandyliigassa, ikä 36 vuotta. On kärsinyt loukkaantumisista nyt parin viimekin kauden aikana ja tietysti SSV:n kannalta se olisi hyvä asia, jos Toivonen pystyisi tässä loppukaudessa pelaamaan, sillä tuollaisella kokemuksella ja 15 SM-mitalilla sen tuomalla kokemuksella playoffseissa varmasti jonkin verran käyttöä. Kyllä ehdottomasti ja tosiaan mielenkiintoinen tämä nyt tämä SSV-ykköskenttä, jota voisi ehkä pappakentäksi kutsua, mutta tietysti kaverit ei vielä kyllä eläkkeellä ole todellakaan. Että esimerkiksi Mikael Järvi, todella iso lajilegenda, kapteenien kapteeni, on niin kuin vertynyt koko ajan. Ja uskon, että Toivonenkin tästä kyllä kohti kevättä vielä vertyy, jos tosiaan ehjänä säilyy. Ja varmaan niin kuin merkitys on enemmän tuo koppipuolella ja sitten kentällä taas pelata tuommoista varmaa peliä. Sitten seuraava paikka, se avautuu Juseliukselle, mutta Juselius ei kunnon laukaus saa aikaa ja SSV-penkiltä pientä protestointia tuosta tilanteesta tulee, mutta se on hyvin pientä se protestointi ja peli jatkuu, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Ja rumpuryhmä, mitenkäs onko palikaa Eronen. Sitten Kotilainen pitkään päätyy Luukolle, Mäkipää parkkeeraa maalin eteen, Luukko pelaa Kotilaiselle. Kotilainen hakee kanttia laukoon, mutta Meijer peittää hyvin tuon tilanteen. Soini vaihtaa puolta Liljenbeckille, Liljenbeck pitkään päätyy, siellä on Söderling saa kaksikin klassikkalaajan kimpuunsa, pallo ajautuu lopulta klassikin maalin taakse. Kotilainen on siellä, mutta niin on myös Meijer ja Meijer saa pallon takaisin ja hankkii siitä myös vapaa lyönnin, nimittäin Kotilainen napauttaa sen verran mailaa, että siitä rike puhalletaan. Turkors Liljenbeckille. Liljenbeck menettää pallon Aholalle, mutta Söderlin tulee auttamaan. Kotilainen kuitenkin tulee täältä voittajana. Ja saa, kuin saa, eipä saakkaan palloa, mutta sen verran SSV-pelaajat rikkovat, että siitä tulee Klassikille vapaa lyönti. Salo Savoselle. Savonen Niko Salolle takaisin. Lamminen menee tarjoamaan syöttösuuntaa keskustaan. Salo Savoselle, sitten Savonen oikea laitaa pelaa Johanssonille. Johansson, Järvi roikkuu perässä, pallo Niko Salolla, uudestaan Sami Johansson, Johanssonin laukaus, mutta Olkkoselta hyvä peitto. Kannattaa huomata, että Classic pyrkii avaamaan tätä pitkää hyökkäystä heistä katsottuna tuolta oikeasta laidasta, koska taas SSV:n sen puolen puolustaja on noussut tuossa 2-2-1 keskialueelle, jolloin siellä hänen takanaan syvällä on tilaa.
siinä voi tulla sitten vaikeuksia. Sieltä tulee laukaus, tulee seuraava laukaus, mutta niin Johansson kuin Juholakin joutuvat toteamaan, että Strandberg on etevämpi tällä kertaa. Sitten Juhola menettää pallon Laitilalle, Pasi Laitila pudottaa Juho Järviselle, Järvinen Toivoselle, Toivonen hakee Laitila, mutta Niko Salo haistelee tuon syötön hyvin ja lähtee nostamaan hyökkäystä. Ja siitä keskialueella sitten hankkii myös vaparin. Siinä Niko Salo, Klassik puolustaja, 21 vuotta. Ja niin paljon kuin on ikävuosia, niin niin paljon on myös tehopisteitä tällä kaudella. Nimittäin 21, 9 plus 12 kuului Suomen maajoukkueeseen, joka pelasi tuolla joulukuun MM-kisoissa. Ja on kyllä, jos nyt väitän, Suomen viiden, jopa ehkä kolmeen parhaan puolustajan joukossa tällä hetkellä, kun on Salminen laukoo ja sitten tulee Juseliukselta tuollainen heittäytyminen, tyylikäs sellainen. Kailiala vastaa piha ja pihalle. Siitä katsotaan hyötyä. Vapaa-lyönti Klassikille ja Jussi Piha varmasti pallon taakse menee. No eipäs menekään, vaikka juonikas kaveri kyseessä onkin. Siellä on Kulmala ja Kivipaasi. Vähän on epäselvyyttä, mitä tässä tehdään. Kivipaasi lopulta pallon saa. Kiertää koko orkesterin laukoon. Strandberg torjuu sitten Salminen uudestaan. Ja kova on sähinä SSV:n maalilla, mutta Strandberg ja puolustus hoitavat nuo sähinät, mitä sinne tulee. Kailiala hyvällä maltilla katsoo syötön Laasoselle. Laasonen hakee Kailialaa. Vähän jää taakse. Kailiala ja toisen kerran nurin omia aikojaan tässä ensimmäisessä erässä. Täytyy sanoa, että Klassik saa kyllä toteutettua todella hyvin nyt sitä omaa hyökkäyspeliä. Rauhassa jauhavat tuolla alhaalla ja kuten sanoit, oikea laitaa pitkin tulevat ja aika monta kertaa hakevat sen pienen kantin ensimmäisen peiton ohi ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Kyllä, siinä nimenomaan siihen päästään, koska siinä tulee vähän arpomista sitä SSV:n puolustuksessa, kun Klassik pääsee tuolta oikealta syvelle ja kyllä tätä kautta Klassik on nyt puristanut SSV:n tässä selkeästi puolustuskannalle. Mäkipää Luukolle Kulomaan. Toivonen roikkuu perässä. Luukko suojaa palloa nyt maalin takana. Ajaa itsensä väkisin esiin. Hakee sinne alaspäin Aholalle ja toisella yrittämällä pallon sitten Tommi Aholalle saakin toimitettua. Sitten Luukko. Luukko menettää Olkkoselle. SSV:lle käännön paikka. Olkkonen katselee tilanteen rauhassa. Pelaa sitten Järviselle. Järvinen takaisin Olkkoselle. Olkkonen hyvä syöttö keskustaan Toivoselle. Sitten Laitila. Laitila kääntää päätyyn. Siellä on Kotilainen vastaan Järvinen. Nyt pallo pomppii siinä Klassikin maalivahdin alueen edustalla. Ja Luukko tulee tuon pallon poimimaan. Olkkonen tulee kimppuun. Sitten Järvi. Järven laukaus ja Torisevan torjunta tähän väliin. Jo SSV enää toistaiseksi paikat on pääsääntöisesti tullut just tuolta pressikarvauksen kautta, eli niin kuin pakotetaan sitä kautta Classic pallon kanssa virheeseen, että ei ole vielä päässyt tähän normaaliin niin kuin jauhavaan pitkähyökkäyksen pelaamiseen toistaiseksi lainkaan. He kyllä osaa myöskin tämmöisen puolustusvoittoisen vastahyökkäyspelaamiseen, jolloin puolustusvoittoisella en tarkoita siis sitä, että he makaa alhaalla ja puolustaa passiivisesti, vaan hyvinkin aktiivisesti, mutta että ne paikat tulee sitten sitä kautta vastustaja pakotetaan virheisiin, ja niistä sitten isketään vastaan. Toistaiseksi Klassik on nuo virheet pääosin välttänyt. Siinä aivan ottelun ja tämän erän alussa SSV sai annettua sellaisen paineen, että Klassikilla oli vaikeuksia. Nyt vaikeuksia ei niin paljon ole ollut, vaan tulee jo seuraava tilanne, kun Johansson neppaa maalin eteen. Siellä Kailiala ja Johansson on kulmassa vääntämässä. Ja nyt on sellaista piruettia, että lopulta näen mistä pallo menee, mutta onneksi Mikko Alakarre näkee sen ja viheltää SSV:lle siitä sitten sisäänlyönnin. Twitterissä Tomi Grön ja Tero Töyrylä keskustelevat näistä yleisömääristä ja tässä kun on samana päivänä Tampereella peli ja siellä on sellaista ajatusta, että Klassikin ja KV-peleissä näkyy paljon samoja naamoja. Nyt on sitten tullut valintatilanne ja toisaalta Tomi Grön sitten laittaa tällaisen idean, katsotaanpa ennen tuota ideaa tämä tilanne, kun siellä on maalin edessä Toriseva jo aivan kylällään, mutta maalia ei tule. Sitten toisessa päässä on Syvänen neppaa rystyltä yli. Niin, molemmat haluaa välttää tiistain, torstain ja lauantain kotipelit, koska silloin on Hakametsässä liikaa. Tomi Grön kyselee. En tiedä, onhan siitä paljon puhuttu vuosien varrella, että jos on jääkiekko liigajoukko samalla paikkakunnalla, niin hieman katsellaan, mutta ei tarvitse nykyään olla sumpliminen enää edes kovin mahdollista. Joo, tietenkin noita
jääkiekon liigan pelejä on niin hirvittävästi ja Tampereella on vielä kaksi joukkuetta. Ja uskoisin, että se ei KV:n yleisöväriin hirveästi vaikuta, onko Tapparalta tai Ilveksellä peliä. Ehkä Klassikille voi pientä vaikutusta olla, mutta joka tapauksessa tämmöiset nyt kannattaisi välttää, että pelataan samaan aikaan. Sitten Sturgårdsin laukaus, ja hyvä laukaus onkin. Toriseva tekee reaktiotorjunnan. Kivipaasi oikea laita aina SSV päätyyn asti, pyöristä kulmassa ja Sturgårds roikkuu kuin takiainen perässä. Sitten seuraava taistelupari, siellä on Liljebäck ja Syvänen. Ja seuraava vapaa lyönti. Yksi maali nähty, mutta kyllä tässä on menoa ja meininkiä kuitenkin. Ja hyviä kaksi kamppailuja koko ajan. Kyllä tässä näkee sen, että vähän otetaan jo tämmöistä pudotuspelitunnelmaa tähän. Eli pyritään pelaamaan kuitenkin tarkasti ja intensiteetti on koko ajan kasvanut. Että mä uskon, että nähdään sirkusta muullakin kuin katsomossa vielä tänään. Se on aivan varma. Kotilainen Luukolle. Luukko hakee maalilta siellä Aholaan. Ei onnistu. Ja erään viimeinen peliminuutti on käynnistynyt tässä samalla. Klassikkomennossa mennään. 1-0. Ja maalintekijä Markus Kulmala Juho Syväsen syötöstä. Eli Klassikin kakkoskenttäliin. Tuo kentällinen, joka sai kunnian iskeä avausmaalin. Tampere Areenan yleisö kannustaa kovaa omiaan. Haluaa totta kai, että Klassi kiskisi tästä vielä sen klassisen pukukoppimaalin, mutta siihen ei näyttäisi nyt olevana minkäänlaista suurta intoa ainakaan toistaiseksi Klassikilla. Kotilainen pitää palloa, pelaa sitten Eroselle, Eronen Kotilaiselle, ja ei kyllä Järvi ja Järvinenkään tuossa kovinkaan aktiivisesti painetta anna. Haluavat tietysti vain peitellä syöttösuuntia, jotta sitä pitkää poikittaisyöttöä ei tästä aukea. Kotilainen lähtee heittämään pitkää mäkipäätä hakien. Toivonen saa tuon pallon, samalla soittaa summeri. Ja näin, ensimmäinen erä on pelattu tästä Klassikin ja SSV:n välisestä kärkipään kamppailusta. Peli 1-0. Torjunnat tilastojen mukana tässä vaiheessa 6-6. Katsotaan ne vielä kuntoon, mutta tuossa jo erän aikana ehdimme hieman käydä läpi sinun kanssa, Jani, mikä on kupletin juoni, mutta kerro vielä katsojille, mitä tässä ensimmäisessä erässä nähtiin? No tässä nähtiin selvästi se, että tosiaan Classic oli nyt ottanut oppia siitä hävistä cupin-finaalista, ja heidän pelisuunnitelma selvästi oli että pyrkii pitämään palloa mahdollisimman paljon, hallitseen peliä sitä kautta ja pakotti tosiaan SSV:n siinä puolustuskannalle, ja SSV joutui sitten tämmöiseen niin kuin vastahyökkäys puolustusvoittoiseen salibändiin, että se oli kupletin juoni ekassa erässä, ja toki SSV:kin muutaman ainakin kohtuullisen paikan sai, mutta näkisin, että Klassikilla täysin ansaittu 1-0 johto tähän ekaan erään. Mielenkiintoista nähdä, mitä SSV pyrkii nyt tekemään tokaan erään, että pyrkiikö he ottaa enemmän pallohallintaa, koska heidät on aina tunnettu tämmöistä hyvin järjestelmällisestä, suorastaan jauhavasta hyökkäyspelistä. Se on varmasti yksi asia, jota puhutaan. Ja toinen asia on just toi sun mainitsema peittopelaaminen, että Takuulla päävalmentaja Mika Ahonen ei ole todellakaan tyytyväinen siihen, että kuinka paljon valkopaitoista oli tuossa Klassikin vetojen edessä tässä ekassa erässä, mistä myöskin tämä ainut maali syntyi semmoiseen oikeastaan sitä kautta. Mitä luulet, kun Klassik tuli tuolta oikealta ja pohditkin sitä, että mitäköhän SSV tekee, mitä luulet heidän tekevän? Jatkavatko samalla vai painottavatko hieman karvasta sille, että tuolta oikeasta laidasta ei voi sanoa kävellä, mutta ei tulla noin helposti? Siinä varmaan nyt ei tuskin mitään systeemiä ruvetaan muuttaa tai pudottaa alemmaksi. Se on lähinnä sitten tosiaan heistä katsottuna tuo vasemman puolustajan liikkuminen, että välillä varsin tässä viimeisessäkin vaihdossa katoin, että Markus Olkkonen nousi ihan tuonne keskiviivalle asti, ja Classic pyrkii ensin vedättää just tämän SSV vasemman pakin ylhäälle ja sitä kautta käyttäen sen tilan siellä selässä. Et mä luulen, että näistä asioista puhutaan SSVn kopissa, että mitenkä merkkaus pitää hoitaa tässä, että ei jouduta tähän vedätykseen. En usko, että lähtee niinku muuttaa varsinaisesti karvaus pelaamista, koska eihän siinä nyt kuitenkaan mitään isoja ongelmia ollut missään nimessä. Se on juuri näin, ja sitten täällä alkaa erätauko-ohjelma. Otetaan vielä tähän loppuun tilannetieto toisesta ottelusta, eli KV Indians tilanteessa 1-2. Siellä vielä parikymmentä sekuntia ensimmäistä erää.
erää jäljellä. Nyt me pidämme pientä taukoa selostamosta. Palataan ääneen taas noin 12-13 minuutin kuluttua täällä Tampereen areenalta. No niin, tervetuloa takaisin myös täältä selostamosta. Klassik SSV, ensimmäinen erä takana, toinen alkamassa aivan tuota pikaa. Käydäänpä tässä välissä katsomassa tuon ensimmäisen erän ainoa maali ja tämän ottelun johtomaali. Sen iski Markus Kulmala Juho Syväsen syötöstä ja tilanne rakentuu tähän malliin. Kyllä siinä itse huomioarvosta oli se, että siinä SSV lähti kääntämään peliä, mutta Classic Riisti välittömästi takaisin pyöräytti päädyn kautta takaisin viivaan toiselle puolelle ja sitten siinä Salminen ja Syvänen itse pelasi vielä tuommoisen pienen seinän, jolloin he pelasivat Heleniuksen pihalle. Helenius ei päässyt peittämään ja sitten Stenfors ei ottanut lapaa pois ja Kulmala erittäin hienosti ohjasi sitten, käytti tämän hyväksi siinä maali edessä. Et siinä itse tietysti oli vähän Stenfors maajoukkuepakikin vähän epäonnen soturi, koska hän oli se pelaaja, joka kohelsi sen pallon alun perin. Eli tässä kuvissa niin alun perin Classicille tuossa noin kun he lähti kääntämään peliä siitä SSV. Siinä Lauri Stenfors tosiaan kovissa. 24-vuotias puolustaja on kyseessä. 152 liigaottelua ennen tätä iltaa ja niissä tehopisteet 27+40. Suomen maajoukkojen vakiokalusto on nyt ja varmasti tulevina vuosina, vaikka tuo nyt ei aivan lapoihin mennyt, niin kyllä Stenfors kaksikamppailussa niin on kyllä maan ja väite kansainvälistikin ihan kärkikasti ja kova puolustaja. Kyllä joo, hän ei niin kuin kenellekään tällä pallolla niin kuin jää kyllä helposti kakkoseksi. Vaikka ei ole koolla pilattu tai pituudella pilattu, mutta on tuommoinen hyvin vanttera, jäntevä kaveri, joka on kyllä niin kuin erittäin vahva kaksinkamppailuissa ja normaalisti hyvä puolustussuuntaan, mutta myöskin tuommoinen suoraviivainen nouseva puolustaja pystyy pelaamaan myös semmoista ruutua ja on myös maajoukkueessa onnistunut varsinkin näissä EFT-turnauksissa niin maalin teossakin aika mukavasti jopa Ruotsia vastaan nimenomaan näillä nousuillaan. Kyllä vain. Tällä kaudella tehot 5+8 tosiaan Lauri Stenforsilla, vaikka ei mikään pistelinko olekaan, mutta kuten sanottua, niin ei todellakaan mikään pelkästään puolustava puolustaja, vaan ehkä voidaan puhua tällaista modernista salibändipelaajasta, joka pystyy hoitamaan velvoitteet kentän molemmissa päissä. Kyllä, se on nimenomaan nykypäivänä tärkeää, että semmoisia kavereita nyt ei enää oikeastaan ole, varsinkaan nuoremmissa polvissa, jotka vaan pelaa ikään kuin oman alueen peliä ainoastaan. Että pitää pystyä tietenkin pelaamaan molempiin suuntiin. Ja Stenfors on siitä erinomainen esimerkki salibändiliigassa tällä hetkellä. Että. Ja virheitähän tietysti sattuu, että kun on iso ruutu, niin välillä niitä tulee. Ja tietysti tänään Stenforsin rooli on ehkä normaalia vielä suurempi tuossa SSV:n kakkoskentän takana, koska pakkipari, toinen Huittisten poika Mikael Laks on sieltä nyt pois loukkaantuneena. Siinä on nuori Juselius, 19-vuotias kaveri sitten parina, niin Stenforsilla on nyt iso ruutu kyllä siinä. Kyllä vain, ja se on vaikka yksi virhe nyt sattuu, niin se suotakoon ei lyödä miestä sen vuoksi maanrakoon. Näin on kakkoserä pyörähtänyt käyntiin. Ensimmäisestä erästä vielä sellainen huomio, että 6-6 menivät torjunnat, kuten tuossa ensimmäisen erän lopussa todettiinkin. Joten tasaisissa merkeissä torjuntien osalta ensimmäinen erä meni, vaikka ehkä hienoisesti Classic hallinnassa noin niin kuin pallollisen pelin kannalta. Siinä on avattu Classicille paikka, ei kuitenkaan avaudu, mutta tilanne jatkuu. Nimittäin SSV:kään ei saa tuota kääntöä onnistumaan. Pallo Johanssonille kulmaan, Johansson neppaa sen maalin taakse. Siellä on Timo Toivonen. Savonen menee härkkimään, Toivonen saa pallon Järvelle. Järvi, hyvä poikittaissyöttö Olkkoselle. Nyt on SSV:n käännepaikka, mutta Olkkosen syöttö se pysähtyy Niko Juholaan. SSV vaihtaa, samoin tekee myös Classic. Lamminen katselee hyvin siellä, kun Juho Järvinen jää yksinäisenä miehenä vähän kärkylle. Ja Järvi oli myös mukana tuossa hommassa. Sitten. Joo, siinä on syytä olla tarkkana kyllä koko ajan Järvisen kanssa, että hän kyllä osaa sitten käyttää niin kuin tilanteet hyväksi, jos annetaan hiemankin siimaa. Kyllä vain. Ja Juho Järvisestä sellainen tilastoinfo, että kun mies on salibändiliigassa pelannut nyt, tämä on 10. kausi, niin yhdelläkään kaudella
ei ole tehnyt alle 25 maalia, joten se kertoo kaiken oleellisen tuosta miestä. Hän on maalin tekijä. Ja niitä maaleja on syntynyt paljon. Siitä lähtee Stenforsin laukaus. Tuosta ei maalia tule. Niin Juho Järvisellä 258 ottelua, 357 maalia ja kaikkien aikojen nelonen maalipörssissä. Ja kova on tahti. Ei ihan puolta toista maalia per ottelu, mutta lähelle ja se on paljon. Kyllä, ja Järvinen tietysti tunnetaan erityisesti tuossa sanotaan 3 metrin säteellä maalista, niin siinä on ollut koko uransa aivan maailman huippua kyllä. Maailman paras 3 metrin mies, tuollaisen termin olen jonkun kerran kuullut, kun Juho Järvistä on pelaajana kuvailtu, ja se kuvailu ei mene kyllä kovinkaan paljon väärin. Tuo syöttö sen sijaan menee nimittäin Erik Sturkortsilta, ja seuraava paikka on avautua, ja avautuukin Veli-Matti Luukolle, mutta siitä ei maalia tule. Sitten Sturkorts ja vähän pallo pomppiin nuorella Sturkortsilla, pelaa linjanpekille sitten Järvi. Järvi yrittää rauhoittaa Sturkortsille, Ahola pääsee hieman väliin ja menee sitten vaihtoon, kun SSV lähtee rakentamaan seuraavaa hyökkäystä. Järvi tulee keskustaan, pelaa Järviselle. Ja juuri tuo Juho Järvinen numero 70 SSV:stä, seuratkaa häntä, kova pelimies on myös Krister Savonen ja hakee nyt Sami Johanssonia, ei onnistu ja näin homma kääntyy toiseen päähän, Järvinen pomputtelee palloa, ei saa kunnolla sitä haltuun, mutta pelaa sitten omalle joukkueelleen kulmaan, Pasi Laitila menettää pallon ja Klassikin vastahyökkäys lähtee, Johansson syöttää Lammiselle, Lamminen ei saa kunnolla haltuun, sitten Salo laukoon ja laukoon. Laukoo yli ja ohikin nähdäkseni, niin nopeasti tuo pallo vilahti, kyllä se yli menee reilusti. Ei, mutta tässä on nyt nähtävissä se tähän toisen erään alkuun, mitä vähän tuossa uumoiltiin eka erään jälkeen, että nyt SSV yrittää ottaa niin kuin enemmän pallokontrollia ja päästä sitä kautta viemään taas tätä peliä. Juselius laukoo ja Toriseva torjuu pallo kulmaan. Juselius ensimmäisenä siellä laittaa toisen kulman Kailialalle. Laaminen antaa paineen ja roikkuu Kailialassa, joka väkisin puskee esiin ja saa pallon pelattua Juseliuksen kautta Stenforsille. Sitten Stenfors keskialueella muutamat askelet vasemmalle ja tuollainen hyvin kevyt ehkä pyörähdys. Pallo edelleen SSV:llä ja Klassikin puolustusalueella. Sitten hieman karkaa Juseliukselta tuo pallo, mutta paine pysyy. Kailiala, joka pelaa tänään sentterinä. Ei ole hänelle kaikista ominaisin pelipaikka, mutta varmasti sekin onnistuu. Kailialakin melko puhdas sniperi oli vielä pari vuotta sitten, mutta SSV:ssä pystynyt monipuolistamaan peliä kyllä melkoisesti. Sitten Laasosen laukaus ja ohi menee. Kivipaasi menettää Kailialalle. Helenius hakee nopea pyörähdystä, ei kuitenkaan siinä onnistu. Syvänen pelaa Kivipaasin kautta Salmiselle ja näin tämä tilanne raukeaa. Ja nostit esille tuossa Kailialan tosiaan, ja hän pelaa tänään sentterin roolia. Että aikamoinen muutos TPSn sniperista, että nyt pystyy jo pelaamaan hyvin sentterin roolia. Toki tietysti vähän mietin tuossa sitä, että minkä takia sitten Niklas Meijer, joka on suurimman osa kaudesta pelannut tuossa, pelaakin nyt kolmosen laidassa taas. Söderling laukoo ja laukoo! Uransa ensimmäisen liigamaalin ja laukoo makoisaan paikkaan. Sieltä se lähtee ja tulee aivan yllättäen tuo paikka. Kevin Söderlin 18 vuotta ja tuuletuksista näkee, että kyllä maistuu. Sieltä tulee useampaa läpyä vähän jokaiselle joukkueeseen kuuluvalle jäsenelle. Ja näin iloisesti ja Juselius käy vielä onnittelemassa. Tästä tuo tilanne aukeaa ja katsotaanpa nyt. Pientä sohimista pallo Söderlingille ja chi-ching. Joo, siinä just ihmettelin, että mitä Niklas Meijer tekee kolmosen laidassa, mutta hän sitten siinä vapautti juulikin Söderlingin hyvää maalintekopaikkaan. Ja pallo on Torisevan takana. Salibändi on tämmöinen peli, että oikeastaan ei ollut minkäännäköistä tilannetta edes tulossa, mutta Mäkipäältä pieni menetys siellä 3/4 kentän tasolla ja yhtäkkiä pallo onkin omassa repussa. Ja näin, Söderlingille tosiaan uran ensimmäinen maali ja tämän kauden 3. tehopiste. Söderlingkin on ollut hyvin pienessä roolissa, mutta kun tulee Johansson ja on se vaan! Ei voi muuta sanoa Sami Johanssonin laukauksesta. Se lähtee ja menee aivan yläkulmaan. Tuo oli parasta Sami Johanssonia. Kyllä, siinähän käytti vielä
luultavasti Pasi Laitilaa myöskin hyvin maskina, eli Strandberg ei ehkä ihan kokonaan nähnyt ainakaan pallon lähtöä, vaikka teki kyllä torjuntaliikkeen, eli siinä sitten vuoroin vieraissa, eli SSV hölmöilee keskialueella Mikael Järvi ja siitä tosiaan maalin tekijä, maaliruisku Sami Johansson siitä Laitilan edestä sitten pallo takayläkulmaan. Ja tuo on Sami Johanssonin paras ase. Siinä hän on kuvissa. Maali numero 31 tällä kaudella. Ja kun Johansson pääsee tuohon pieneen kanttiin, hän on äärimmäisen vaikea puolustettava. Nimittäin, en tiedä, äärimmäisen vaikea vai mahdoton puolustettava. Nimittäin pystyy laukomaan aivan siitä omista jaloista, aivan pakin jaloista. Yksi ykkössä todella haastava puolustajalla. Kyllä, ehdottomasti näin on ja hyvä lähtönopeus vielä ja tosiaan veto lähtee hyvin pienään liikkeelle nopeasti ja osaa yleensä hyvin myöskin katsoa tuon, ettei vedä peittoon sitten, vaan vetää sieltä jostain jaloista tai sitten peittää pelaajan ohi. Johansson on, tai puhkesi oikeastaan kukkaan, kun pääsi tuon Krister Savosen rinnalle pelaamaan. Tammikuussa mies iski 6 otteluun 23 tehopistettä ja muutenkin on kulkenut mukavasti. Siitä tietysti kertoo se, että tehopisteitä nyt 45 kasassa ja liigan pistepörssit sijaan 5 ennen tätä ottelua. Sami Johanssonilla kivipaasi pelaa Jussi Pihalle. Sitten Piha lähtee nostamaan hyökkäystä. Kulmalla siellä lapaa pystyssä, että laita palloa tänne. Lopulta pallo tuleekin, mutta ehkä hieman myöhemmin mitä Kulmalla sen olisi halunnut. Sitten Kulmala. Kotilaisen kautta Erosella. Paul Kotilainen. Veli-Matti Luukko. Ja nyt rauhassa. Rauhassa jälleen Classic hakee hyökkäystä ja Eronen Kotilaiselle. Kotilainen Mäkipäälle. Mäkipää jatkaa Aholalle ja tuon pääsee Sturgårds väliin. Ahola. Hyvä syöttö Eroselle ja Erosen laukaus menee yli. Klassikin kolmas kentällinen, en tiedä kuvittelenko vai korostuuko se heillä tuo pallonhallinta. Pelaavat tavallaan aika seittiä tuolla, haluavat alhaalla pitkään jauhaa palloa, jos siihen on mahdollisuus. Kyllä se näin on ollut toistaiseksi tänään, että tietysti voi olla, että heitä on vähän vielä painotettu ohjeistu kolmoskenttänä vielä enemmän siihen. Ja vastaavasti SSV:n kolmosella, vaikka he teki maalin, niin sitten on tullut myöskin muutamia menetyksiä Klassikin kolmosta vastaan tässä. Kyllä vain. 2-1 on tilanne. Ja Twitterissä hashtag salibändi. Siellä voitte käydä keskustelua. Aika paljon siellä keskustelua käydäänkin. Tänne selostamoonkin on tullut joitakin viestejä, mutta ei lähdetä niitä nyt tässä vaiheessa vielä purkamaan, kun eivät varsinaisesti peliin liity. Kiitoksia kaikille twiittajille. Jatkakaa vaan. Ja jatkuvaa syöttöä ilman ö ja ä pisteitä. Sillä nimellä löytyy allekirjoittanut. Ja sinne voitte viestiä laittaa, kun seuraava tilanne tulee. Ja Torisevalta, hyvä torjunta. Sitten pallo Janne Lammiselle. Lamminen menettää. Siellä on Stenfors. Seuraava laukaus lähtee. Laasonen ampuu kuitenkin ohi. Ja Klassikin uusi yleisöennätyskin on tullut. Siitä tämä yleisön valtava suosion osoitus, ja nyt en kyllä saanut tuota numeroa, oliko 2039? Kyllä, sait juurikin oikein. Joo. Näin kuuluu. Näin se on Klassikin uusi yleisöennätys. Komeasti 18 menee tuo vanha rikki, ja kyllähän täällä tunnelma on, ja hienoa, että tällainen yleisö salibändiottelu löytää, ja tämä on tietysti yksittäinen yleisöjahtiottelu, mutta Klassikko on tehnyt jo muutaman ja useammankin vuoden hyvää työtä, kun seuraava paikka tulee! Ja hyvää työtä tekee myös Klassikin ykköskentällinen. Johansson tarjoilee pikkunepiin ja Savonen laittaa karkin pussiin. Peli on 3-1. Joo, siinä ei nyt Strandbergille kyllä jätetty juurikaan mahdollista, että lapsen kasvoinen tappaja Savonen pääsi puttaan käytännössä Johanssonin syötöstä tyhjään maaliin. Eli siinä nyt ikävä menetys tuli SSV:n nuorelle Juseliukselle, joka on Laksin tilalla omissa. Ja siitä sitten armotta Klassikin ykkönen käytti hyväksi, niin kuin nähdään tässä näin. Et siinä vielä Juhola oli toisena syötteenä, että koko ketju asialla. Kyllä vaan, tuo lähti tuosta Johanssonin
hyvästä karvaustyöskentelystä ja kun hän sai pallo taakse, takaisin ja 2-1 tilanne, niin tuo taso pelaajat, mitä Krister Savonen ja Sami Johansson ovat, niin he kyllä muuttavat numeroita omalle joukkoille suotuisaksi, kun pääsevät. Ja näin tilanne on yhtäkkiä 3-1 ja en tiedä, ensimmäisen erään verrattuna maaleja tullut enemmän, mutta niin on myös tullut näitä virheitä, mistä on nyt rangattu. Ja se kyllä kertoo karulla tavalla, kun nämä huippujoukkueet pelaavat, niin lähes jokaista virheestä omissa soi. Kyllä se on nykyhuippusalibändissä niin, että tuossa keskialueella ja tietenkin oman maalin edessä, jos menetät, niin siinä vastustaja on välittömästi loistavassa maalintekotilanteessa ja oma puolustus ei ole järjestäytynyt. Tämä nyt on nähty tässä esimerkiksi erityisesti Klassikin kahdessa maalissa tässä erässä. Ja siitä on tullut jo sitten seuraava Salminen laukko ja katsotaanpa missä se on. Kyllä Strandbergin loistavasti venyy tuohon palloon ja maali viivalla käy ja niitä ei lasketa. 3-1 tilanteessa mennään. Nyt pallon Klassikin päädyssä. Siellä on Niklas Meijer. Meijer laittaa Soinille, joka saa kulmalla kimppuunsa. Soini vastaa kulmalla ja kulmalla siinä käy polvella ja esittelee jalkataituruuttaa. Saa lopulta pallon, lähtee nostamaan hyökkäystä. SSV puolustaa kuitenkin erinomaisesti tämän tilanteen. Meijer pelaa Sturkortsille ja sitten Sturkorts pelaa alaspäin ja tämä tulkitaan palautukseksi. Eli salibändissä tosiaan maalivahdille ei saa palauttaa, kuten joskus kultaisella 90-luvulla sai vielä anteeksi vippailla palloa maalivahdilla, mutta tuossa Sturkortsilta pallo hieman karkaa ja ehkä näkee myös tuossa tapauksessa parhaammaksi valinnaksi se laittaa palloa vaan alaspäin, nimittäin kova paine oli tulossa ja siitä sitten tulee Klassikille lähivapaa lyönti hyvältä paikalta ilman muuta kun tuolta sektorilta päässään kokeilemaan. Katsotaanpa mitä on luvassa. Klassikin kolmonen tulee kentälle tätä vaparia antamaan. Potilainen Luukko pallolla. Luukolle pallo pelataan, sitä lähtee Luukolta tuollainen kärkiveivi, noita enää nykyään, mutta tällä kertaa nähdään ovela yritys, joskin tuloksetta. Sitten Luukko uudestaan, laukaus lähtee, menee vasemmalta ohi. Ja nyt on Klassik kyllä saanut tämän ottelun otteeseensa. Näin uskalla julistaa, katsotaan mikä on SSV-vastaus. Stenfors, hyvä syöttö Helinykselle, tämä hakee Kailialaa. Kailialla pallo ei koskaan saa. Stenfors antaa hyvin tukea tuohon SSV-karvaukseen ja on riistä pallon takaisin omalle joukkueelle. Niin ei kuitenkaan käy, vaan kotilainen ottaa pallon ja pudottaa sitten Atte Eroselle. Mitä tässä on käynyt on se, että tosiaan SSV tasotti pelin Klassikin keskialueen virheestä, mutta sitten heti seuraavassa vaihdossa SSV:n pappakenttä. Mikael Järveltä paha suorastaan alkeellinen virhe. Ja sen jälkeen SSV:lle on tullut näitä keskialueen menetyksiä tuossa muutama. Ja kahdesta niistä Klassik on rankassu ja saanut momentumin päälle. Sitten Stenforsilta jälleen erinomainen katko ja pelin kääntyy. Lauri Stenforsilta tähän vaihtoon kaksi loistavaa katkoa. Niin sanotusti silmällä tuli hakemaan noita haisteluja ja sai ne vielä omilleen. Sitten Savonen. Ja Stenforsin vahvuuksia on juuri tämmöinen katkopelaaminen ja siitä nopeat käännöt. Savonen syöttää Johanssonille. Johansson alaspäin Salolle. Juholan laukaus ja paljon on Juholalla tilaa. Veto kuitenkin lähtee aikamoisella hehtaaripyssyllä tällä kertaa. Pallo pysyy Klassikilla. Johansson menettää sen ja samalla Tampereen Areenan yleisö laittaa aallo kiertämään. Komeasti se kiertää ja tunnelma on. Se on kyllä loistava ja uskallan väittää, että yksi parhaista tai jopa paras varmaankin mitä tämän vuoden salibändiliigassa on nähty. Sitten Johansson. Johansson vastaa Laitila ja rike on tapahtunut keskialueella. Se otetaan myös pois. Salo. Savonen. Sitten Salo. Järvi antaa hieman painetta Lammiselle keskustaan. Sitten Savonen nyt liikkuu hyvin pallon Klassikilla. Valmista ei tule, vaan SV pääsee iskemään vastaan. No ei pääsekään, sillä Laitila menettää pallon keskialueella. Ja Klassik saa sen jälleen haltuunsa. Ja loistava takakarvaus Klassikin ykköskentältä siinä. Ja pallo takaisin omille keskialueelle. Siinä Laitilallakin kävi varmaan pieni ajatusvirhe. Odotti, että mihin pelaajat liikkuu. Ja tavallaan fiksusti jarrutti vähän peliä, mutta vähän liian kyllä, kauan. Kyllä.
Kivipaasi pelaa Salmiselle. Salminen pitkää päätyyn. Siellä on Jussi Piha. Jussi Piha saa Sturkortsi kimppuun. Saa pelattua pallon Salmiselle. Seuraava vapaa-lyönti Klassikille. Markus Kulmala. Jussi Pihalle maalin taakse. Katsotaan mitä Piha taikoo. Jussi Pihalla on erinomainen pelisilmä ja syöttövalikoima on yksi liigan parhaimmista. Nyt se syöttö menee kuitenkin Meijerille. Meijer pelaa sinne Söderlingille. Ei maalia. Kivipaasi pelastaa. Ja näin tulee Klassik vastaan. Syvänen. Ja nyt puolestaan SSV puolustaa hyvin. Vaikka tässä vastahyökkäyksiä tulee muutamia virheitäkin, niin täytyy kyllä ihalla molempien joukkoiden puolustusasennetta. Nimittäin nuo takakarvaukset, nekin toimivat hyvin molemmilla joukkoilla. Sitten tulee Liljenbeck, seuraava yritys, Toriseva torjuu pallo Salmisella. Ja nyt alkaa olla vähän päästä päähän menoa. Katsotaan, rauhoittaako Salminen, kyllä vain. Ja päästä päähän menosta SSV:n päävalmentaja Mika Ahonen ei kyllä todellakaan pidä. Että hän ei varmasti ole tällä hetkellä lainkaan tyytyväinen oman joukkueen peliin. Ja se on kyllä Klassikin etu, vaikka uskoisin, että myöskin Klassikin päävalmentaja Rantala on vähän sitä mieltä, että pidetään kuitenkin homma kontrollissa. Kyllä vain. Aholalta hyvä katko. Kotilainen vastaan Helenius. Sitten Mäkipää. Stenfors antaa Mäkipäälle hyvän pienen niitin siinä. Ja jos Mäkipä olisi tuosta vähän ohi päässyt, niin olisi ollut jäähykin kyllä lähellä. Stenfors sen verran myöhästyy ja vähän laittoi lonkkaakin peliin siinä, kun huomasi, että nyt ei taida ehtiä, mutta siitä ei jäähyä tullut eikä mitään muutakaan sen vaarallisempaa, joten peli jatkuu. Sitten Mäkipää hakee ovelaa, pientä neppiä itselleen. Juselius väliin, Helenius pelaa Laaselle keskelle. Hänellä olisi ollut itselläänkin tilaa tulla tuolta vasenta laitaa, mutta Heleniuksellakin on pelivalintana yleensä mieluummin syöttö kuin laukaus. Ja siitä toki kertoo tehojakauma 16 plus 21. No, ei niitä syöttöä niin paljon enemmän ole, mutta kuitenkin enemmän rakentava pelaaja kuin viimeistelijä on Jani Helenius, 33-vuotias SSV:n paras pistemies. Sitten Olkkonen, hyvä syöttö Laitilalle. Laitila laukaus pysähtyy Klassik puolustukseen. Juhola ottaa pallon omalle joukkueelleen ja Janne Lamminen lähtee seuraavaan tilannetta rakentelemaan. Ja näin Twitterissä kysellään silmäparien määrää. Kyllä se on 2039. Ja Tero Töyrylä kyselee Jani Hakkarainen sinulta. Kuuliko hän oikein, kun sanoit, että tässä pelataan kolmannesta, ei toisesta sijasta? Kyllä, kuuli oikein. No näin on Tavan Hakkaraisen mielipide, että Happe ja SPV on kaksi ensimmäistä sijaa ottavat, mutta pelejä toki on vielä jäljellä. Ja nämä molemmat joukkueet voivat hyvin pitkälti omalla tekemisellään vaikuttaa siihen, mille sijoitukselle lopulta päätyvät. Kotiedun kumpikin tulee saamaan sen, minä uskalla jo melkein julistaa. Ja tänään tapahtumaottelun kunniaksi paljon aktiviteetteja A- ja B-katsomoiden välissä tänään kasvamaan. Mutta niin, siinä Tero Töyrylälle vastaus kysymykseen. Juselius, Meijer Stenforsin kautta Heleniukselle. Helenius pyörähtää pallon takaisin Stenforsille. Stenfors, Helenius uudestaan. Helenius laittaa Meijerille. Ja nyt on tullut pientä muutosta tähän ketjuun, nimittäin Kailiala on tästä kentästä pois. Helenius ovella laukaus tuonne alakulmaan, ei kuitenkaan mene maaliin asti. Paine jatkuu, Juselius tulee Stenforsille, Stenfors takaisin Juseliukselle. Juselius, hyvä syöttö Laaselle, Roni Laasonen. Mies, joka osaa haastaa nytkin ja pääsee laukomaan. Sitten haetaan Heleniusta takatolpolta, mutta Jussi Piha viskaa pallon pitkälle ja pois omalta alueelta. Nyt näyttäisi vähän siltä, että SSV ainakin hetkellisesti peluttaa kahta viisikkoa, eli ykköstä ja kakkosta, ja kakkoseen tosiaan tämä sun mainitsema muutos. Ja siinä kakkoskenttähän tämä alkuperäinen on tällä hetkellä 0-2 oma osuus, eli -2. Siellä yhtä SSV-pelaajaa huoletaan, että onko se juuri Miko Kailiala, en aivan tänne selostamoon asti sitä näen, mutta se on hyvin mahdollista, nimittäin äkkiseltään en kyllä Kailialalla näe myöskään tuossa vaihtopenkillä, joten Kailiala on sitten jonkinlaisen vamman ilmeisesti saanut, varmistaa tuo asia, kun hän pystyy toteamaan, kuka tuo pelaaja on. Toistaiseksi nuo muutokset ovat voimassa. Sitten tulee Luukko, pelaa Aholalle, Ahola laukaa, se vasemmalta menee ohi. Jälleen hyvä tilanne Klassikin kolmoskentälliseltä. Eronen hakee pitkää kanttia, pelaa Luukolle. Luukko hakee rystylaukasta, mutta Toivonen puolustaa tuon tilanteen hyvin.
Kotilainen keskustaan, hakee laukoon, Järveltä katkeaa maila, pallo jää SSV:lle, Laitila menettää sen uudestaan Klassikille, mutta rike, se on tapahtunut. Siinä Mikko Järvi ja maila pelivälinen kahdessa osassa, varmasti arvokas keräilytavara jollekin juniorille, jos uskaltaa sen käydä tuolta SSV-penkiltä kysymässä. Helenius Juseliuksen kautta kulmaan, siellä on Laasonen. Menettää pallon ja Niko Salo nyt pallossa. Hyvä syöttö Lammiselle, joka on tikkaamassa täyttä vauhtia vasenta laitaa. Sitten Lamminen ottaa enemmän voimistelua Salilta tutun kuperkeikan kanssa. Näin siitä Stenfors vähän on jäljessä ja Lamminen tekee kyllä tyylikkään. Tuollaisen kuperkeikaksi tuota kai voi kutsua. Jos toi ei ollut mailakamppi, niin mikä on, koska siinähän Stenfors oli tosiaan myöhässä ja hänen mailahuiton saa suoraan Lammista jalkoihin, joka kaatuu, että ihmettelen, että tästä ei kahta minuuttia vielä tynyt Stenforsille. Jäämme odottelemaan vastausta kysymykseen, mikä on mailakamppi. Ehkä se vielä saadaan. Mutta kyllä siinä rike haisi. Sitten Järvi, hyvä haasto keskustaan. Rajautuu vasempaan laitaan ja heittää Olkkonen. Ja nyt on taidokasta peliä, mutta hiukan liian korkealla mailalla. Nähdäkseni Olkkonenkin löi ja sitten Laitila vielä uudestaan. Joo, papoilla ei ole ainakaan vielä skoliossi iskenyt käsiin niin kuin tannossa kummelisvitsissä. Eli siinä Olkkonen ja Laitila kyllä näytti, että tennistaidot on kyllä vielä tallella. Että ei muuta kuin kesällä vaan lätkiin palloon. Kyllä vain. KV Indians 35 minuuttia tilanteessa 2-4, joten Indians on ottamassa tärkeää voittoa, kun Järvisen paikka tulee Korisevalta. Hyvä torjunta. Seuraava paikka ja ylärima kolahtaa. Nyt on SSV:llä kaksi erinomaista paikkaa. Ensin Järvinen, sitten Laitila, mutta ei uppoa. Uppoako toisessa päässä? Ei, sillä Santtu Strömberg ottaa hyvän torjunnan tuohon tilanteeseen vain hetkinen. Siinä nyt SSV tosiaan pyöräytti pari kierrosta kahdella kentällä, mutta nyt taas kolmoskenttä tuli kehiin ja sitä kautta SSV sai pikkasen parannettua omaa tekemistä ja vähän pientä otetta tuossa. Nyt on tullut kolmoskentälliseen kehiin myös Miikka Martikainen tuonne kärkipelaajaksi. Martikainen on ensimmäistä kauttaan mukana SSV-liigajoukkueessa. 20 vuotta on ikää ja pieni on ollut vastuu Martikaisella. Vain muutama peli on hyöllä. Kotilainen pelaa Eronen Kotilaiselle. Kotilainen sitten Luukko takaisin Kotilaiselle. Ja taas tämä Klassikin kolmonen pelaa tällaista pitkää pallollista hyvin rauhallisesti. Ja täytyy myös sanoa, että tässä pelitilanteessa erittäin fiksusti pitää palloa omalla joukkueella. Siinä on myös sellainen merkitys, että edesauttaa sitä, että Klassikin ykkönen pääsee myös mahdollisimman usein pallolla aloittaa vaihtonsa, mistä on ehdoton etu heille. Kyllä vain. Luukko. Luukko hakee Mäkipäätä. Mäkipään pyörähtelee ja katsoo, onko vetotilaa. Sitä ei löydy, joten Luukko palauttaa palloa puoleen kenttään. Kotilainen takaisin Mäkipäälle. Mäkipää harhauttelee ja röyhkeästi ajaa Mäkipää ja antaa tuomarille kyllä kovaa palautetta. Siinä Söderling saa nähdä, että kyllä vielä vanhakin taitaa ja tyylipuhtaat puikot ottaa Mäkipää, mutta sitten tulee myös tyylipuhtaat lipat SSV-pelaajien avittamana. Lammisen laukaus lähtee, osuu Laasoseen, Laasonen vastaan Lamminen ja kaksin kamppailuja. Niitä tässä pelissä on ollut riittämiin ja koviakin sellaisia. Rangaistuksia ei ole jaettu, joten tänään sitten saa pelata. Viimeinen minuutti käynnistynyt Klassikin ja SSV:n välissä ottelussa. Klassikin 3-1 johto. Se on tilanne tällä hetkellä Tampereen areenalla, jossa Klassikin yleisöennätys tänään siis tehtiin. Savonen vastaan Stenfors. Savonen hyvin pitää palloa, pelaa sitten Lammiselle, Lamminen Johanssonille, Johansson Lammiselle. Sitten uudestaan Johansson, Lamminen. Nyt on Niko Salolla vasemmassa laidassa tilaa. Salo pelaa Savoselle päätyyn. Savonen takaisin Salolle. Hyvin pyörii Klassikin ykkösen peli tällä hetkellä, kun Stenfors puolustaa erinomaisesti Savosen pois pallosta. SSV:llä paikka iskeä vielä, mutta nyt tulee Juseliukselta harrasyöttö. Ja siihen pääsee Juhola, mutta ei saa hommaa valmiiksi ja sitten vielä Johansson ja Stenforsin kamppailu ja
Nyt on sitten vuorostaan Johanssonin maalla Stenforsin jaloissa. Stenfors siitä nurin, mutta summeri soittaa ja Johansson käy herrasmiehenä pyytämässä vielä anteeksi muista töhöilyä, joten sopuisasti miehet lähtevät sitten erätauolla koppiin kuuntelemaan, mitä valmentajilla on sanottavana. 40 minuuttia täynnä, tilanne 3-1. Jani Hakkarainen, asiantuntija, kommentaattorimme. Vedetäänpä sitten toista erää vähän yhteen. Miksi tilanne on 3-1? Joo, siinä alkuerästä tosiaan SSV selvästi halusi ottaa niin kuin pallon kautta, pallonhallinnan kautta sitten päästä tässä vähän niin kuin viemään tätä peliä. Ja ehkä jossain määrin siinä onnistui, mutta se sitten aiheutti myöskin sen, että heille rupesi tulemaan enemmän näitä keskialueen menetyksiä. Erityisesti sen 1-1 tasoituksen jälkeen siinä tietysti korkealle arvostamamme salibändilegenda Mikael Järveltä aika lapsellinen menetys suorastaan, mistä Classic kuittasi välittömästi 2-1 johtoon, pääsi momentumille siitä 3-1 myöskin sitten SSV:n keskialueen menetyksestä vastahyökkäyksellä. Sen jälkeen oli kyllä Classicilla vahva vaihe. Erän loppuun sitten SSV pääsi taas vähän paremmin mukaan, koska he tosiaan pelutti tuossa kahta kenttää ilmeisesti Kailiana myöskin Mikko Kailiala loukkaantumisen, pienen loukkaantumisen vuoksi. Mutta kyllähän tällä hetkellä niin kuin täytyy sanoa, että tämä on enemmän Classicin salibändiä kuin SSV:n salibändiä, varsinkin tämä toinen erä. Eli jos tällä jatketaan, niin Classic on tässä vahvoilla. Kyllä vain. Sitten näistä Jani Hakkaraisen sanoista voidaankin hiljentyä, kun legenda Raimo Helminen aloittaa oman puheenvuoronsa tuolla kentällä. Käydään läpi tämän erän maalit tuossa ennen kolmatta erää. Käydään myös läpi tilastot tarkemmin. Sanotaan vielä tähän loppuun, että KV Indians 38 minuuttia tilanteessa 2-4. Ja kolmannen erän alkuun myös otetaan kantaa eräseen Twitter-kysymykseen, mikä on tullut. Mutta nyt huilataan hetki ja sitten palataan suoraan lähetykseen myös täältä selostamon puolelta, kun kolmas erä alkaa. Ja näin, taas mennään. Kolmas erä alkaa muutaman minuutin päästä. Toisessa erässä tapahtui. Siellä nähtiin kolme maalia. Ja nyt pyöräytetään kuvin sitten toisen erän maalit. Ajassa 24-40. SSV tasoitti ottelun. Niklas Meijer ottaa katkon ja Kevin Söderling pääsee maulaamaan uransa ensimmäisen liigamaalin kanssa näin. Siinä nostaisin esille myöskin itse SSV:n oikeanpaki Erik Sturkortsin hyvän paineistamisen Ilkka Mäkipäähän tuon pitkän avaussyötön jälkeen, jonka jälkeen pallo oli vähän irti, jonka Meijer poimi sit siitä. Ja sitten tuli vielä Erosen kanssa Meijerillä pieni keskialueen vääntö, mutta Meijer onnistui siitäkin sitten tökkään hienosti pallon Söderlingille. 19 sekuntia ehti peli olla tasoissa. Sen jälkeen nähtiin ehkä tämän illan toistaiseksi komeen ja tuosta komeammasta kaikki 100% tälle herralle, Sami Johansson. Johansson haisto erinomaisesti tuon Mikael Järven jättösyötön tuossa keskialueella, vaikka se nyt olikin kyllä aivan liian selkeästi. Järvi näytti sen ja liian hidas, mutta Johanssonilta maalintekijä haisto ja maalintekijän ratkaisu. Johansson oli myös vahvasti mukana sitten Classicin 3-1 osumassa, joka syntyi ajassa 28-06. Näin lähtee tilanne rakentumaan Johanssonin karvauksesta ja loppu onkin sitten kaunista. Hyvä paineistus Johanssonilta Juseliukseen ja Riisto Juhola jatko välittömästi takaisin Johanssonille, joka sitten vapautti Savosen tietysti tuohon noin maalintekoon. Ja Strandbergillä ei siinä hirveästi mahdollisuuksia ollut, vaikka heitti tietysti hylkeet vielä siihen, mutta tällä kertaa pallo oli sitten SSV:n repussa. Tässä mikä oli oleellista oli juuri se, että maalin jälkeisessä vaihdossa Classic onnistui tekemään tuon toisen maalin, joka selvästi käänsi momentumin yhtäkkiä heille, vaikka SSV oli juurikin päässyt tasoihin. Näin, ja toinen tämän illan salibändiliiga-ottelu KV Indians kahdennen kentilanteessa 2-5. Ja vaikka itsekin olen tässä viikkojen ajan jo melkein sanonut, että pudotuspelijoukkoet ovat varmoja, niin jos Indians tuon voittaa, se on yhden ottelun enemmän pelanneena 2 pistettä jäljessä Olassia. Joten onko se mahdollista, että Indians vielä kampeaa itsensä tuolta pudotuspeleihin? Heillä on 2 viimeistä ottelua
toinen vastustaja Salpa kotona ja sitten Oilers vieraissa. Kyllähän se mahdollista on, että toki siellä Olssillakin on kaksi viimeistä peliä häntäpääjoukkueita vastaan, eli se kyllä vaikeuttaa tätä Indiansin mahdollisuutta, mutta Indians on ollut tässä viime aikoina kyllä yksi kuumimpia joukkueita, että heillähän oli tämmöinen erinomaisen avauskauden jälkeen vaikea syksy, perinteinen klassinen oikein toisen kauden syndrooma päällä, mutta sitten tässä kevättä kohdi on lähtenyt sitten lentokelit liikkeelle. Aurinko on ruvennut tulemaan esiin myöskin Espoossa pikkuhiljaa. Ja siinä on vielä pieni sauma, mutta he nyt on ainakin kuiville itsensä pelannut, ettei joudu playoutteihin. Kyllä se ainakin, jos ja kun voitto tulee, niin sitten ero tuon playout-viivaan on 5 pistettä. Ja vaikka Nokia KRP:llä siellä on 2 ottelua enemmän vielä jäljellä, niin ei KRP:n loppuohjelma, kun siellä on vielä happeita Ols vieraissa muun muassa, niin ei sekään mikään helppo ole pisteitä kerätä. Joo, uskallan kyllä julistaa, että Indians on vähintään kuivilla, jos ja kun he tänään KV voittaa. Tietysti KV:lla taas tuolla Kaukajärven päässä Tampereella on ruvennut vähän niin kuin aurinko laskeen kevättä kohden, että jos se on ollut hankala, molemmat maalivahdit on ollut loukkaantuneena ja he on joutunut juniorimaalivahtia peluttaa, joka on kyllä pelannut hyvin, mutta siitä huolimatta en oikein osaa sanoa, että jostain syystä KV:lla on taas ollut aikamoinen alamäki ja he varmaan sitten tässä pudotuspeleissä tulee olemaan tämän 8. joukkueen, eli todennäköisesti Olssin tai Indiansin ohella se joukkue, joka tullaan kaksi ensimmäistä tulee valitsemaan. Mä uskon nämä joukkueet, että sitten ehkä erä Oilers siinä todennäköisesti erän valitsee sitten kolmonen, riippuen vähän, että kuka se kolmonen sitten lopulta on. Mutta tämä todennäköisesti on se asetelma siihen pudotuspeliparien valintaan. Kyllä vain. Täällä Tampereen areenalla asetelmat ovat ne, että 40 minuuttia on täynnä ja viimeinen 20 pyörähtää käyntiin tuosta noin. Klassik johtaa SSV:tä 3-1 ja toisesta erästä vielä sen verran tilastopoimintaa. Santtu Strandberg 2 torjuntaa, Lassi Toriseva 6 torjuntaa, joten kovinkaan paljon laukauksia ei tullut ja Klassik sitten painaa noista paikoistaan hyvällä prosentilla. Sitten tulee Johansson haastaa ja harhauttaa Stenforsia ja tekee jälleen itselleen erinomaisesti tilaa. Pääsee laukomaan, mutta nyt puolustus on sitten hyvin kunnossa ja peittää tuon. Siinä oli heti SSV heittikin nyt tämän uusitun kakkoskentän eli Meijerin kentän tuota Klassikin ykköstä vastaan, koska on ollut selvästi nähtävissä, että tuo SSV:n pappakenttä on ollut vähän vaikeuksia liukkaan Klassikin ykkösen kanssa. Sitten seuraava laukaus, se laukoo kulmalla ja nähdäkseni ottaa kyllä vain SV-pelaajan kautta se yli menee. Sitten Kivipaasi, Salminen maalin edessä. Järvi saa pallon kuitenkin Olkkoselle ja nyt kun tässä nopeasti silmälle, niin Miko Kailiala ei näy kyllä vaihtopenkillä eikä näy kentälläkään, joten hänen pelinsä on loppunut sitten tuohon, joten SSV:lle lisää Jopin postia. Joukkueeltahan on siis Henri Tuhkanen, Mikael Laks ja Kimmo Kinnunen jo pois. Ja nimenomaan Laks ja Kinnunen ovat sellaisia profiilipuolustajia ja hyvän tason puolustajia tähän liigaan. Toki Tuhkanenkin monivuotinen luottopelaaja. Jos tuohon listan laitetaan vielä Kailiala, niin ei se kyllä helpoksi SSV:lle tätä loppukautta tee. Riippuu tietysti siitä, kuinka paljon tai kuinka kauan miehet sitten poissa ovat, mutta toivottavasti niin SSV:n kuin ihan yleisön ja yleisen viihtyvyyden kannalta Miko Kailiala ei sitten pahemmin itseään loukannut. Kailialasta sain pienen huomautuksen tauolla tuolta Loviisan suunnasta Ray Backmanilta, joka on entinen TPS myös valmentaja, että Kailiala on myös junnuissa pelannut jo sentterinä, että hän ei ole Tepsäkään ollut aina puhdas maalintekijä tai siinä roolissa. Korjattakoon tämä hyvä tieto ja kiitoksia Loviisaan tästä pienestä taustainfosta. Loviisalle kiitoksia. Kiitoksia myös omasta puolestani Ray Backmanille. Vähän hienoa, että otetaan kantaa, jos täällä jotain virheitä tehdään, niin hyvä, että ne saadaan sitten korjattuakin, niin ei tule höpötettyä mitä sattuu. Nyt Kotilainen pysäyttää tuon hyökkäyksen ja heittää alaspäin palloa. Martikainen on siis Soinin ja Söderlingin kanssa tässä, joten nuori on SSV:n kolmos hyökkäysketju. Eikä tuolla puolustajalla Sturkorsillakaan niin paljon ikä ole. Jere Liljenpek sitten on hieman kokeneempi.
ikävuosiltaan 29 vuotta ja 138 ottelua liigassa Liljenbäkillä. Janne Lamminen. Lamminen pelaa Salolle. Sitten Lamminen. Lamminen Juholalle. Juholan laukaus menee kuitenkin metrin ohi. Juhassa pelaa Savoselle ja edelleen liikkuu hyvin Klassikin ykköskentällisellä. Nyt pallo Johansson on seinällä ja loistavasti pelaa Klassik tällä hetkellä. Tämä on kaunista katseltavaa. Sitten tulee Juhassonilta hieman toivotaan neppi tuohon. Niko Salo hoitaa tilanteen, pudottaa alaspäin Lammiselle. Paine pysyy HSV päädyssään. Juhola Johansson ja sitten Juhola ja kyllä se on Santtu Strandberg, joka tuon vielä torjuu. Hyvä torjunta, kun Juhola pääsee tälläämään tuohon syöttöön, mutta Strandberg kyllä antaa SSV:lle mahdollisuutta taistella voitosta. Ei häntä voi juuri noista maaleista syyttää. Hyvin on Santtu Strandberg pelannut. Kyllä, erinomaisesti tänään. Ihailen kyllä tätä Klassikin ykköskentän oikeastaan paikatonta hyökkäyspeliä nyt varsin, kun iso paha Mika Savolainen on vähän viilentämässä tunteita katsomossa, niin nyt siinä on kyllä jokainen pelaaja pystyy pelaamaan melkein paikkaa kuin paikkaa ja ne myöskin paikat vaihtuu nopeasti. Sitten Syväsen paikka Meijerille käy siinä pieni lapsus ja Klassikka iskee tuohon kiinni. Laukaus menee kuitenkin ohi Klassikilla. Edelleen pallo hyökkäysalueella Kivipaasi. Kivipaasi toinen ruotsalaista, joka tuli siis täksi kaudeksi Klassikin. Toinen Jesper Thurberg ei ole tänään kokoonpanossa ja tuolla itse asiassa Twitterin puolella kyseltiinkin, että onko loukkaantuminen, eikö vain mahdu, niin tarkkaa tietoa ei ole, mutta epäilen, että tällä hetkellä ei vain yksinkertaisesti mahdu. Sillä on ollut monissa peleissä penkillä, mutta vastuuta ei ole oikein tullut sitten Thurbergille. Todennäköisesti näin. Sen sijaan Kivipaasi on tänään mielestäni esiintynyt aika edukseen. Ehkä jopa parasta esitystä häneltä tällä kaudella, mitä mä oon nähnyt toistaiseksi. Ja parantanut kauden mittaan peliä. Päässyt sisään suomalaiseen salibändiin. Ja kun taitoa on niin, ja sitä peliälyä, niin sitten se tietysti näkyy parempina otteena myös kentälle. Eronen. Eronen pelaa Kotilaiselle. Kotilainen pyörättää luukolla. Ja kun tuossa Twitterissä tuli mainittua, niin mainitaan nyt vielä kerran, että hashtag salibändi, siellä voitte käydä keskustelua salibändistä lajina yleensä tästä ottelusta. Ja selostamoon haluaa lähettää terveisiä, niin näet jatkuvaa syöttöä ilman öö- ja ääpisteitä. Siinä on käyttäjätunnus, jolla viestiä kannattaa laittaa. Sitten on laitella paikka. Pallo pyörii maalilla ja se on lopulta maalissa. Ja maalikulmalla on kukapa muukaan kuin Juho Järvinen lopulta. Siinä yhdellä kädellä ja ahdistettunakin Juho Järvinen kaventaa tämän ottelun 3-2. Maali numero 26. Ja oli ominaista Järvistä. Kun pallo pomppii siellä lähistölle, niin käydään laittamassa potakkapussia ja käydään ottaa läpyt. Joo, siinä nähtiin hienosti kuvasta, että ei ollut maalivahdin alueella, eli täysin oikein sallittu maali. Ja siinä tosiaan nyt SSV:n pappakenttä lähti paineistaan, eli työntään Klassikin kolmosta ja erityisesti Paul Kotilaista. Ja sitä kautta Järvi onnistui riistään pallon ja niin kuin nähtiin, niin pallo pomppi sitten maali eteen, jossa Eronen Klassikista oli pikkasen jäljessä Järvisestä ja niin moni puolustaja on ollut pikkasen jäljessä Järvisestä tässä vuosien varrella salibändiliigassa ja katsonut sen jälkeen, kun pallo on omassa pussissa. Näin se on tälläkin kertaa. Mikael Järvi tuosta varmaan syöttöpisteen ottaa. Kyllä vain, Mikael Järvelle 30. tehopiste ja 350. syöttöpiste salibändiuralla. Järvi on nyt 3 pisteen päässä 700 pisteen rajapyykistä ja se on muuten melkoisen kunnioitettava rajapyykki se. Järvi on siis kaikkien aikojen tehokkain salibändiliigan pelaaja, 697 pistettä nyt ja nuo pisteet ovat tulleet, kun otteluita on pelattu 472 ja sitten tämä 473 päälle. Siitä tulee ottelun ensimmäinen rangaistus ja katsotaanpa, mistä se sitten lopulta tulee. Lauri Stenfors menee. Siinä on Stenfors ja miehen ilmeet ovat kyllä sellaisia, että ei voi itse käsittää, mistä tuo jäähy nyt tuli. Katsotaan, jos saamme vielä hidastuksena.
Tein tässä just itsekin muistiinpanoja, en nähnyt tätä live-tilannetta. Jaaha. Nyt on kyllä vaikea sanoa, että jos ei siitä tokan erään mailahuitosta tullut jäähyä, mutta tästä tuli, niin... Erikoista on, mutta... No, se on nyt tuomittu. En kyllä lähde tuohon sen enempää ottamaan kantaa, mutta... Hidastuksesta sen näkyy, mitä siinä tapahtui. Nyt Klassikin ylivoimaan. Tämä on kyllä kriittisellä hetkellä tämän ottelun kannalta. Tämä ylivoima, kun SSV on juuri päässyt ja sitten lähtee erosekuntia. Voi morjesta, mikä laukaus! Etukulmasta aivan yläpömpeli nuori Atte Eronen täräyttää kyllä sellaisen tällille, että ei usko varmasti itsekään. Oh, onhan tuolta sektorilta maaleja tehnyt, mutta oli paha kutti. Joo, tähän ei ole kyllä paljon lisättävää. Itse istuin tässä jo sopivasti laukaisulinjalla ja tuosta live-tilanteesta näki vielä paremmin, kuinka vähän itse asiassa sitä tilaa siellä oikeasti oli. Hidastuksessa näyttää vähän enemmältä, että oli kyllä loistava laukaus Eroselta kerta kaikkiaan. Että nyt täytyy kyllä kehua, että tietysti siinä kokenut Timo Toivonen vähän arpo, eikä ollut tietysti peittämässä, mutta niin pienestä kulmasta tulee laukaus, että periaatteessa noi on maalivahdihommia, mutta tällä kertaa vaan laukaus oli kerta kaikkiaan niin hyvä suoraan syötöstä. Suorastaan täydellinen laukaus ja Markus Kulmala toinen tehopiste tänään ja Kulmala on ylivoimalla erikoistunut. Hän on nyt 27 pistettä ja 11 niistä on tullut ylivoimalla. No, tuo rangaistus oli sitten linjan mukainen tai ei, niin se koituu nyt tässä kohtaa aika kalliiksi SSV:lle, mutta olipahan niin hieno ylivoimamaali, että harvoin näkee tuollaisia laukauksia, minkä Atte Eronen juuri toimitti. Kauden 8. maali, tehopisteitä kasassa 10 19-vuotiaalla Erosella ja viime kaudella tehot 3+1, joten ennätyslukemat henkilökohtaisella tasolla sen kun kaunistuvat pisteiden merkeissä. Ja tässä vielä melkein on ihan pyörällä päästä tuosta laukauksesta. Moni kaveri voi vaan unelmoida moisesta. 4-2 on tilanne. Klassik siirtyy ylivoimalle kahden maalin karkumatkalle jälleen. Ja siitä tilanteesta mennään eteenpäin. Toisessa Tampereen ottelussa eli KV Indians siellä 45 minuuttia kellossa. Ja 2-6 Indiansille, joten Indians on tekemässä sitä peliä selväksi. Täällä kyllä kaikki on vielä auki, kaksi maalia. Se ei ole mitään salibändissä. Klassik yrittää kääntää peliä. Ei onnistu siinä vaan Pasi Laitila. Pelaa Timo Toivoselle. Toivonen tarjoilee poikittain Olkkoselle. Sitten Olkkonen kulmaa. Siellä on Mikael Järvi. Järvi, Toivonen. Toivonen kääntää hyvin. Laitila laukoo ja Toriseva torjuu. Sitten Kulmala pelaa Syväselle. Olkkonen antaa välittömästi paineen ja hyvin saakin annettua. Järvinen nyt vuorostaan antamassa painetta. Kivipaasi selvittää tilanteen. Syvänen ja koko ajan tulee SSV. Tulee kova päälle ja Klassik joutuu heittämään alaspäin palloa. Pari kertaa tulee siellä pienellä paniikilla ja nyt se tuottaa sen, että pallo menee Torisevalle ja siitä tulee sitten SSV:n kulmapisteeltä vapaa lyönti. Siinä SSV:n pappakenttä reagoi juuri tähän Klassikin maaliin, että lähti heti rohkeasti paineistaan ja sai sitä kautta paineen tuonne Klassikin päähän. Helenius pallossa, pelaa Juseliukselle, Juselius palauttaa Helenykselle kulmaan. Paul Kotilainen puolustaa tilanteen hyvin, neppaa sitten Aholalle, Ahola neppaa Mäkipää vauhtiin, mutta Stenfors puolustaa loistavasti. Sitten Mäkipää vielä antaa hieman siellä Strandarille mailaa, mutta vain hieman. Juselius neppaa pallon, neppaa sen melkein yli kentältä. Laasonen siihen kuitenkin ehtii, Kotilainen. Sitten Laasonen pelaa Meijerille, Meijer pitää hyvin palloa, pelaa Stenforsille ja sitten tulee vapaa lyönti siellä aikaisemmassa tilanteessa. Roni Laasosta on rikottu ja SSV saa jälleen vapaa lyönnin. Siinä Lauri Stenforsilta erinomainen puolustus, jos palataan vielä tuon melkein kyllä, läpi. Kyllä, ja näitä on nähty useampia tänään, että näkee, että joukkueet on kuitenkin hyvin valmistautuneet nimenomaan. Puolustukseen paluu on nopeeta ja takakarvaus ollut ja oli juuri sanomassa, että nyt taas SSV pyöräyttää tuossa kahdella kentällä näköjään. Siellä papat tuli heti uudelleen kentälle tässä kahden maalin tappiotilanteessa. Sitten Laitila ja Juhola ottavat pientä kamppailua.
Siinä Niko Juhola saa hieman mailaa Laitilalta ja käyristelee sitten omaansa. En tiedä, onko tarkoitus antaa mailasta takaisin vai pistää lapavaa siihen kuntoon, että kohta he lähtee toissa päässä. Juhola vartioi Laitilaa ja Laitilalla menee siihen hermot. Hyvä syöttö. Järvistä haetaan jälleen. Järvi jatkaa painetta. Sitten Juhola. Juhola saa pelattua Lammiselle. Lamminen ei lähde hyökkäämään, vaan rauhoittaa tilanteen. Ja jälleen tämä klassikin ykkönen pääsee myllyttämään omaa peliään ja tämän se osaa. Se osaa pitää palloa, osaa liikuttaa sitä nopeasti ja kuten Jani totesit, tuollaista paikatonta peliä. Nyt kuitenkin homma palaa pohjaan. Mikael Järvi pallossa. Järvi ajaa keskustaan, palauttaa palloa sitten alaspäin Olkkoselle. Olkkonen Toivoselle. Järvi toisella laidalla. Toivonen pelaa kuitenkin Olkkoselle. Niko Salo iskee tuohon kiinni. Toivonen hyvin pelaa Järviselle. Tämä hakee poikittaisyytelun Laitilaa. Sitten mennään toiseen päähän. 3-1 tilanne. Mutta Johansson ei. Ei saa syöttyä. Ei saa sitä Juholalle eikä saa Lammiselle. Sitten kulmassa Juhola vastaan Laitila. Ja tämä sama parivaljakko ottaa uutta painia. Sitten antaa vielä Timo Toivonen Lammiselle. Ja nyt alkaa olla tunnetta tässä hommassa. Sitten tuomari Alakaren näyttää siellä, että nyt kapteenit ilmeisesti puhuttelun. Ei, kyllä sinne menee Lamminen ja Toivonen. Siellä nähtiin sitten pientä painia. Joo, siinä on pientä kaksinkamppailua. Otetaan vähän asetelmia siinä, että, mutta ei mitään kummempaa. Että kuuluu pelihenkeen näissä kärkihuippuotteluissa ja varsinkin näin kevään korvalla vielä, niin siinä on pientä asetelmien ottoa jo nähtävissä, että kuka rupeaa ottamaan taka-askeleita sitten. Klassikille tästä vapaa lyönti. Kulmalla pelaa Kivipaasille. Söderin lähtee paineistamaan Kivipaasia, joka vie aina oman maalin taakse pallon. Syöttää sitten Kulmalalle, joka on tullut tarjoamaan apuaan tuohon pelin avaukseen. Syvänen Kivipaasi. Tino Salminen. Salminen takaisin Kivipaasille. Kivipaasi edelleen Salmiselle. Sitten Kivipaasi oikea laitaan, tulee jalalla aina sinne. SSV päätyy asti, SSV saa katku. Kivipaasi nappaa kuitenkin tuo pallon takaisin itselleen ja suojaa hyvin. Pitää rystyllä, ei ole oikein kunnolla pystyssäkään, mutta pallo kyllä pysyy mukana. Sitten Jussi Piha katselee syöttöpaikkaa. Pitää pienessä suojauksessa palloa, nyt löytää Salmisen. Salminen saa pidettyä pallon hallussa, laukoakin vielä. Kulmalla ei kyllä odota tuolta laukaussyöttöä, mikä sinne tulee. Salmisen paikka ja Strandbergin torjunta. Siinä kyllä puolittain onnellakin Classic sai, mutta kertoo myös siitä, että tilanteet pelataan loppuun asti ja suditaan niin kauan, kun pallon näkyy edes jotenkin. Näinhän se pitää tehdä. Siinä SSV:n kolmonen pääsi taas vetämään yhden vaihdon tuonne väliin, mutta he selvästi painottaa kahdella kentällä kuitenkin tätä hommaa. Ja näin on Stenfors. Ja Stenfors on neppaa torisevalle asti. Potilainen pelaa Eroselle. Eronen hyvin harhauttaa siellä Laasosen pois. Sitten tulee pieni pohjaan palaaminen. Tässä on SSV-paikka, Laasosen laukaus vasemmalta ohi. Nyt tulee hyvä pelinkäytö Klassikilta. Katsotaan mitä Kotilainen tekee. Ei pysty vielä tekemään mitään. Nyt syöttää erittäin hyvin Luukolle, joka lähettää Mäkipää vauhtiin. Stenfors vastaa Mäkipää. Mäkipää tulee väkisin sieltä. Pitää pallon yhä hallussa. Ja Mäkipää on kyllä taitava. Hän monesti pelaa yhdellä kädellä ja vain tuolla lavan kärjellä veivaille, mutta pallo tottelee hyvin tässä kuvissa olevaa 33-vuotiaasta Ilkka Mäkipäätä, joka tosiaan ylitti 300 liigaottelun rajan KRP:tä vastaan 3. helmikuuta pelatussa ottelussa. Ja on kyllä sellainen valmentajan luottopelaaja. Lamminen pelaa Johanssonille. Tämä Juhola oli Juhola harhauttaa ja hienosti harhauttaakin Laitilan ulos. Mutta Strandberg pelastaa jälleen. Sitten Olkkonen. Olkkonen pelaa Laitilalle. Laitila, Toivonen. Sitten Mikael Järvi. Neppaa sinne maalille. Savonen väliin. Klassikin pelikääntö. Ei nyt lähde aivan niin nopeasti kuin joukkue ehkä itse toivoisin. Kulmassa mennään taas kovaa. Toivonen vastaa Savonen. Pallo Johanssonille. Sitten Juhola jälleen Savoselle. Savonen laittaa puolen vaihdon Johanssonille, Johansson maalin taakse Savoselle, Toivonen roikkuu perässä. Siellä on kaksi pientä miestä, jotka molemmat haluavat palloja. Kuten näkyy, periksi ei anneta, ei sitten
tiimaakaan tai tuumaakaan, miten vaan. Sitten tulee Lammiselta aika vahva tilanteeseen tulee tuo palkitaan myös vapaan lyönnillä. 4-7 on 5-7 itse asiassa tarkalleen ottaen, kun 49 minuuttia on pelattu tuolla KVn ja Indiansin välillä, joten KV siellä pientä kirjaa vielä virittelee. Katsotaan tässä lähetyksen aikana, miten se peli päättyy, mutta kestetään nyt siihen, mitä täällä näkyy kulmalla pallossa. Sitten Soini Liljenbekille, tämä Sturkortsille. Sturkorts keskustaa, rohkea syöttö hyvin, löytää kuitenkin Söderlingin. Söderling menettää pallo Sturkortsille, laukaus lähtee ja ottaa jostain kimmoketta. Ajautuu sitten kulmaan Söderling. Sturkorts, sitten Söderling. Hyvin harhauttaa Söderling ja laukoo, mutta laukoo vähän ohi. Siinä lähelle Kevin Söderling iskee jo toista maalia tähän otteluun ja myös uransa toista maalia Soini Sturkortsille. Sturkorts kääntää takaisin Soinille. Nyt on hyvä pyöritys SSV:llä. Syvänen pääsee väliin, mutta vain hieman, sillä pallo säilyy SSV:llä. Nyt on tämä SSV:n kolmonen saanut kyllä hyvä sähinä aikaa ja kuten sanottua Söderling 30 maalia A-junioreiden SM-sarjassa tänä vuonna tehnyt mies näyttää, miksi hän on 30 maalia siellä tehnyt, nimittäin röyhkeä haasto tuohon keskustaan. Sitten Laasonen, palloa maalille. Juselius iskee Luukon kimppuun. Luukko lopulta palloon ja nyt kyllä aktiivisesti. Molemmat joukkueet paineistavat välittömästi, tilaa ei ole. Sitä ei ole juuri ollenkaan, mutta niin vaan sieltä Luukko meinaa tulla koko orkesterin läpi ja nyt on sellaista soimista, että tuosta ei nyt ole kukaan selvää. Pallo ajautuu keskustaan, Stenforsin laukaus, hyvä matala laukaus, menee oikealta vähän ohi. Nyt Torisen vaan rauhoittaa tilanteen, eipäs rauhoitakaan vaan laittaa Aholan vauhtiin. Ahola ajaa keskustaan, hakee väkisin vielä sieltä Laasosen ohikin, mutta Laasonen ja Stenfors yhdessä, he ovat liikaa Tommi Aholalle ja näin. Vuorostaan SSV:n vuoro. Järvinen alaspäin. Laitila rystylaukaus. Ei kuitenkaan osu. Lamminen. Sitten Savonen. Savonen palaa Salolle. Ja nyt on vaikeuksissa. Klassik SSV tulee kovaa päälle. Järvi vastaa Savonen. Savonen ristää pallon takaisin, mutta Järvinen on jo heti valmiina. Nyt Järvisellä tilaa, hyvä syöttö ja laukauskin on. Se on ihan hyvä, mutta ei riittävän hyvää. Nimittäin Toriseva ei näe yhtään mitään, kun Laitilan kuti lähtee. Osuu ilmeisesti siihen, tai sitten se on Klassik puolustaja. Tästä kulmasta on nyt vaikea sanoa. SSV:lle kuitenkin on vapaa lyönti. Toivonen hakee pientä neppiä siitä. Maalin etukulmalta ei siinä onnistu. Sitten Johansson laittaa päivän korkeimman ja SSV on lyönyt ison vaihteen silmään. He oikeastaan koko ajan pyrkii karvaamaan tuollaisella pressikarvauksella, eli aivan päätylaudasta, ja se aiheuttaa nyt Klassikille tässä vaiheessa aika suurta ongelmaa kyllä. Sitten Järvi, Lamminen peittää. Nyt on Klassikin vastaisku paikka. Juhola laukoo ja laukoo ohi. Järvi taitaa päästä siihen hieman väliin. Sitten pallo keskeen. Laitila ei saa haltuun, vaan Lamminen saa sen. Lamminen pudottaa Savoselle, sitten Johanssonille. Johansson Salolle. Salo takaisin Johanssonille. Johansson, jonka laukaus on kerran tässä ottelussa maalin jo löytänyt. Ja se oli komea laukaus se. Salo Lammiselle, Lamminen Savoselle. Ja nyt tämä Klassikin ykkönen saa sitten pallollisen pelin sen verran rullaamaan, että se pääsee vaihtoon niin, että joukkueella on pallo. Jussi Piha alaspäin Kivipaasille. Kivipaasi pihalle keskustaan. Hyvä paine Juseliukselta. Helenius jättää Juseliukselle. Juseliuksen laukaus. Ei lähde kyllä juuri minnekään. Pallo yhä SSV:llä. Nyt on Meijerillä tilaa nousta kulmalta, mutta hän ei kuitenkaan tuota tilaisuutta käytä. Sitten Jussi Piha väliin. Klassikin vastaisku siinä kulmalla paikka ja Santtu Stramberin loistava torjunta. Kyllä on tämä 24-vuotias Santtu Stramberi osoittanut sen, että ei ole Henri Toivoniemeä tullut vielä ikävä. Mies on pelannut tänäänkin loistavan ottelun ja jos en nyt hirveästi väritä, niin sanon, että 2-3 tuollaista niin kutsuttua game saveria. Kyllä. Vanhalla kunnon kliseellä sanottuna on antanut SSV:lle mahdollisuuden voittaa. Katsotaan, pystyykö SSV vielä voittamaan tämän pelin. Et nyt tällä hetkellä
Klassikin pitäisi pystyä pitämään tuota palloa enemmän, että he puskee tällä hetkellä liikaa ja sitä kautta menettää sen liian nopeasti. Sitten Laitila. Meteli yltyyn Tampere-areenalla. Järveä rikotaan ja siitä tulee vapaalyönti SSV:lle hyvältä paikalta. Järvi tarjolle, Järvinen laukkoo ja Torisema vuorostaan esittää hyvän torjunnan. Ahola, Kivipaasi. Kivipaasi saa pelattua Aholalle. Ahola aika rohkea syöttöä, se kostautuu Järvinen ja hetkinen sitten on... Sitten on tapahtunut jotain ilmeisesti Torisevalle vai onko sitten taktinen? Pieni aika lisä ehkä siellä vai? Olkkonen saa sieltä puhuttelun, joten on vähän Toriseva piti nilkkaa, joten en tiedä onko Olkkonen vähän tilanteen jälkeen astunut siihen nilkapäälle vähän turhaan ehkä. Voi olla se meni itseltäni ohi tuossa. Kyllä siellä on sen verran sähinä, ettei ihan kaikkea ehdi näkemään. Joo, se ei tästä se ei kyllä näy, se on aikaisemmin jo tapahtunut. Mutta mikä tässä nyt Klassikin kannalta olisi oleellista juuri, että lyhyet etäisyydet pelaajilla, pallo nopeasti lyhyillä syötöillä liikkeelle. Ei kuljettamista tuolla pienessä tilassa sumpussa, ei tuommoisia huonoja pitkiä syöttöjä, mitä Ahola äsken näytti. Sitä kautta ei pääse tuolta pressin alta tänne SSV:n päähän ja sitten pitää palloa sieltä, jos ei päästä suoraan maalintekotilanteeseen. Joo, ei siinä kyllä nähdäkseni Olkkonen aika astunut, että ehkä tuolla oli sitten täysin kaksi toisistaan irronnaista tilannetta, että Olkkonen sai pientä puhuttelua ja sitten Torisevan nilkka oli hieman saanut haaveria. Näin peli saadaan jälleen käyntiin. Muutama minuutti on vielä aikaa. Valitettavasti tänne selostamon asti emme aikaa ole saanut. Vajaa 4 minuuttia kellossa taitaa olla. Kotikatsomoin tuo aika sentään. Käsittääkseni näkyy, joten hyvä niin. Lamminen lähtee nostamaan hyökkäystä. Savonen tulee oikeaan laitaan, pelaa Johanssonille. Johansson takaisin Savoselle. Helenius antaa paineen. Ja nyt on Savonen vastaan Helenius keskialueella. Juselius pelaa Stenforsille alaspäin ja Stenfors rauhoittaa tilanteen. Johansson antaa painetta ja SSV:llä on hieman vaihto kesken, mutta hyvin se selvittää tuon tilanteen. Nyt tässä tavallaan Klassik antaa SSV:lle mahdollisuuden nousta tasoihin syöttämällä ton pallon jatkuvasti aika nopeasti SSV:lle, joka pääsee pallolle sitten. Ja sieltä tulee Järvisen tilanne. Pallo pyörii Klassik-alueella ja siellä se on ollut kyllä monta minuuttia nyt pitkälti. SSV on saanut erittäin hyvän paineen aikaiseksi ja kun Klassikon pallo on päässyt, SSV on antanut jatkuvasti painetta ja on pystynyt riistämään noita palloja. Katsotaan johtaako se sitten tulokseen. Se nähdään tässä seuraavien minuuttien aikana. Toistaiseksi tilanne siis 4-2. Klassik johtaa ja on ottamassa isoja pisteitä tästä ottelusta. Juhansson vastaa Toivonen. Juhansson harauttaa. Toivonen, siinä on paikka! Ja siinä on 5-2! Sami Juhansson, olipahan taas maali! 1-1 tilanne. Kokenut Timo Toivonen joutuu vain toteamaan sen, että Sami Juhansson on liian ovella ja sitten tuollainen tuopikorkuinen tuonne takakulmaan. Ja kyllä tämä mies on kyllä kova kaveri, ei voi muuta sanoa. Ja se yksi harvoista klassikpaikoista ja sitten kun se osuu sellaiselle kaverille kuin Sami Juhansson, niin yhtäkkiä tilanne on 5-2. Kyllä, tässä on pelin kuva oli täysin eri, niin kuin tässä käytiin läpi, mutta todellakin Johanssonille yksi paikka siitä SSV:n menetyksestä ja kerta kaikkiaan jäätävä viimeistely, niin kuin jo totesit, että eipä tuohon ole paljon lisättävää. Et siellä oli tietysti aika kova kontakti Lamminen otti, mistä toi pallonriisto tuli, että se selvästi siinä SSV:n muutamat pelaajat jäi sitä vähän katteleen turhaa, koska ei vihelletty, pelin pitää jatkua ja Johansson käytti sen nyt hyväkseen ja Klassikin ykköskenttä 3-0 oma osuus tällä hetkellä. SSV:llä vastaavasti 1-2 ja nyt siellä Markus Huhtimo apuvalmentaja piirtää sitten kuvioita, kuinka SSV kun tulee ottaa varmaan tästä maalivahdin mahdollisimman nopeasti pois, kun he saa pallon, niin sitten 6-5 lähdetään hakemaan kavennuksia. Että tässähän SSV on ollut historiassa suorastaan loistava, että heitä vastaan täytyy pelata kyllä aivan viimeiseen sekuntiin asti. Että muistan nähneeni erään semmoisen
Suomen Cupin otteluun, jossa muistaakseni KV johti kahdella maalilla SSV:tä, kun peliaika oli jäljellä 10 sekuntia. Ja SSV pääsi vielä yläriman päähän tasoituksesta. 10 sekuntia kahden maalin jo takaa. Nyt aikaa 2.39, joten siinä on varaa neppailla useampikin ylärima ja silti ehtii vielä tuo kolme maalia tehdä. 2.39 siis kellossa ja SSV otti siinä aika lisän. Se käy viimeiset juonet valmiiksi, jotta takaa-ajo voi jatkua. Stramperi saman tien maalilta pois ja 6-5 tilanne kentälle. Olkkonen, Helenius, sitten siellä on Laitila, Järvinen, Laasonen ja Stenfors. Siinä on SSV:n kutonen, Stenfors tulee nyt pois, sillä Klassik pääsee palloon ja KV on kaventanut 6-7, joten tasaista on lopulta sielläkin. Salibändissä se 4 maalin johto, se ei ole juuri mitään, sen on saanut Indianskin huomata, KV nyt maalin päässä. Täällä SSV hakee kavennusta, Helenius tarjolle Laitilalle, tämä takaisin Heleniukselle, Helenius, Stenfors laukoo ja vähän menee vasemmalta ohi. Hyvin pelattu, simppeli poikittaissyöttö ja Stenforsille avautuu tilaa, mutta Sihti on hieman kateissa ja näin Klassik saa jälleen pallon. Salo pelaa Savoselle. Savonen jatkaa Juholalle. Juhansson hiipii takatolpalle. Juhola ei sinne pelaa, vaan menee kulmaan ja totta kai haluaa pelata pitkää hyökkäystä, kuluttaa sekuntia pois kellosta. Se on paras tapa Klassikille. Nimittäin yhtä maalia sen ei enää tarvitse tehdä, jos se tämän ottelun haluaa voittaa. Tuo 5 riittää aivan hyvin tässä vaiheessa, kun vastustellaan 2. Katsotaan saako SSV tästä vielä kirja. Se olisi ottelun kannalta kyllä hienoa, jos tässä vielä maali nähtäisiin. Laitila, Savonen, molemmat hieman korkealla mailalla. Sitten seuraava laukaus. Toriseva taas hieman maskissa, mutta veto tulee suoraan niin sanotusti logoon, eli keskelle rintaan. Niin SSV pyrkii nyt, koska on 3 maalia eroon, niin ampuun mahdollisimman nopeasti suoraan syötöstä. Ja sitten siellä Järvinen ja Laitila pistämässä ripareita sisään. Tämä on nyt selvästi se taktiikka tässä SSV:llä. Ja näin, jälleen Stramberg pois maalissa. Reilun minuutti näyttäisi olevan kellossa. Laasonen tarjolleen poikittain, ei löydä oikein ketään. Sitten on Juossonin paikka. Tässä on ratkaisu, ei ole vielä lopullinen ratkaisu. Lauri Stenfors näyttää, että maalivahdin hommatkin onnistuvat. Juossonin hattu oli lähellä toteutua. Viimeinen minuutti on lähtenyt käyntiin. Tilanne 5-2, joten SSV:lle kyllä kiire tulee, jos se tämän meinaa vielä hoitaa. Ahola mäki päälle. Sitten Ahola. Ahola menettää pallon Toivoselle. Toivonen kääntää toiseen kulmaan Soinille. Soini jarruttaa. Sitten Toivonen pelaa Heleniukselle. Helenius syöttöön ja sitten lähtee Laasen laukaus. Ohi menee. Nyt puuttuu hieman laatu SSV-laukauksista. Ei maalille asti mene. Ahola saa ronkittua pallon ja se on sitten siinä. Tommi Ahola voittaa 1-1 tilanteen. Ja näin se vaan on. Klassik ottaa 6-2 johdon ja ottaa tämän ottelun voiton. Nyt uskalla sen jo julistaa. Se nousee SSV kanssa tasapisteisiin 32 pisteeseen. Ja no, aika on vielä reilut puoli minuuttia, mutta kyllä se niin on, että ei edes SSV:n tasoinen joukkue sitä Klassikkia vastaan, joka tänään on ollut kentällä, niin ei pysty tuosta kyllä mitenkään nousemaan. Joo, ehkä tätä ei pitäisi sanoa, mutta en myöskään usko, että SSV tästä nousee. Ahola hyvin riisti itse Toivoselta pallon siinä, tai voitti kaksinkamppailun ja pisti pallon tyhjään maaliin. Näin. Viimeiset 10-sekuntiset. SSV hakee, ei ilman maalivahtia, mutta yhä heti hyökkäystä, kun siihen on mahdollisuus. Nyt pallo on SSV-päädyssä. Savonen pyöräyttää Juholalle vielä toiseen laitaan. Ja nyt tässä pelaillaan vain nämä viimeiset sekunnit. Stenfors laittaa palloa vielä ylöspäin. Lamminen pääsee katkoon ja laittaa jalat liikkeelle. Tekee sitten tuollaisen coast-to-coastin tarjolleen vielä Johanssonille. Johanssonin laukaus ohi menee. Sitten Stenfors vastaan Lamminen. Ja näin soittaa Summeri Tampere-areenalla ja kotiyleisön riemuksi. Kotijoukkue Klassik voittaa tämän ottelun 6-2 lukemin. Näin se vaan on. Klassik nousee tasapisteisiin SSV:n kanssa 32 pisteeseen. Ja
viimeisen eränsä voittaa lukemin 3-1. Asiantuntijakommentaattori Jani Hakkarainen. Klassikko oli tänään parempi, sen osoittavat numerot, mutta kerro vielä ne pääpointit tästä ottelusta. Mitä Klassik teki ratkaisevasti paremmin kuin SSV? No, tämä oli tyypillinen nykyinen salibändin tämmöinen huippuottelu, eli tämä ratkesi siis käytännössä noihin vastahyökkäyksiin erikoistilanteisiin. Ja niissä Klassik oli tänään parempi kautta SSVltä sitten enemmän näitä keskialueen virheitä, eli siitähän nämä ratkaisumaalit tuli. Lukuun ottamatta itse kaikki maalit tässä ottelussa, myöskin SSV:n maalit, lukuun ottamatta Klassikin ekaa maalia ja sitten tätä kolmannen erän tärkeää Erosen tekemää ylivoimamaalia. Kaikki muut tuli vastahyökkäyksistä, eli se, että vastustaja tekee virheen lähinnä keskialueella. Ja siinä näillä osa-alueilla Klassik oli tänään parempi. Toinen asia tärkeä, Cupin finaalissa viime kuussa Klassik pelasi liian lyhyitä hyökkäyksiä. SSV pääsi jauhaa jatkuvasti omaa pallollista peliä ja lopulta käänsi jatkoajalla pelin. Tänään Klassikin suunnitelma selvästi alusta asti oli kääntää tämä toisinpäin. Ja aivan nyt tätä lopun SSVn tietysti prässiä, niin Klassik onnistui siinä hyvin ja sitä kautta niin kuin vei tätä peliä. Mentiin Klassikin pelisuunnitelman mukaan. SSV joutui enemmän epämukavuusalueelle kuitenkin, eikä päässyt just tätä tyypillistä pallojauhamistaan tänään käyttää oikeastaan lainkaan, että ainoastaan sitten lopun prässikarvauksen eli puolustuspelin kautta sai painetta mut Klassikille. Klassik pelasi siinä vaiheessa vähän tyhmästi, mutta taisteli hyvin, Toriseva hoiti ja sitten Sami Juhansson, joka tietysti tänään oli niin kuin se ratkaisu yksilö tässä näin, niin iski sen viimeisen naulan SSV-arkkuun. Sami Juhansson sai tuosta yhden veikkauspörssipisteen, 2 pistettä meni Janne Lammiselle ja 3 Lassi Torisevalle. Sitten lähdetään pyöräyttämään kolmannen erän maalit vielä kertaalleen. Ja se alkaa Juho Järvisen 3-2 osumasta, johon syötön antaa Mikael Järvi. Siinä tosiaan SSV:n pappakenttä, ykköskenttä, hyvä paineistus Klassikin kolmoselle, joka hävisi tänään pelinsä tuossa noin 1-2 ja Järvinen on paikalla siellä. Tässäkin selkeä vastahyökkäysmaali SSV:ltä. Sitten ottelun ainoa ylivoimapeli nähtiin hieman kyseenalaisesti ehkä. Tuo jäähy tuli, siitä voidaan olla montaa mieltä ja sitä voidaan vielä pyöritellä, mutta se ylivoima tuotti ehkä ottelun hienoimman maalin ja se maalin iski Atte Eronen Markus Kulmalan syötöstä. Ja tästä voi ihan jokainen salibändipelaaja ottaa mallia. Kyllä, ja myöskin Kulmalalta loistava vienti tuonne noin SSV:n hyökkäjät tuossa alivoimalla, joka avasi sitten tilan syötölle ja tuolle laukaukselle. Ja mikä oli oleellista, tämä tuli hyvin nopeasti tuon SSV:n kavennusmaalin jälkeen. Vastaavasti, mikä tapahtui toisessa erässä, eli okei, tässä kyllä tuomarit kieltämättä auttoi vähän Klassikkia, mutta SSV:llä myöskään tämä ottelun läpivienti, eli nämä ratkaisevat maalin jälkeiset vaihdot ei ollut tänään hyviä. Sitten tuo maali, missä Lamminen kaataa Järven ja Juhansson pääsee karkuun. Ja onko maailmanluokan viimeistä liian kliseinen? Käytän sen silti. No ehkä tässä voisi jopa niin kuin maailmankaikkeuden luokan viimeistely, että oli sen verran jäätävä tässä näin sekä Erosella että Juhanssonilla. Ja jälleen selkeä vastahyökkäysmaali ja Juhansson jälleen terävänä. Niin kuin sanoin, niin itse ehkä nyt olisin kyllä antanut ne 3 täplää tälle herralle, mutta en istunut raadissa tällä kertaa. Ne täplät jäivät tulevaisuuteen. Sitten se ihan viimeinen niitti SSV-arkkuun Tommi Aholalta. Ja tuossa nyt oli se klassinen, kun loppuun asti painetaan ja sitten ei vaan mene toiseen päähän, niin välillä soi omissa. Ja jälleen vastahyökkäys ja toinen myöskin tämmöinen tässä pelissä toistunut myös maaleissa oli se, että Klassikin laita hyökkää ja terävempi kuin SSV:n puolustaja. Et siinä tämmöisellä niin kuin pelin sisällä tämmöistä 1-1 pelaamista niin oli tänään myöskin aika tärkeä niin kuin tämän ottelun itse lopputuloksen kannalta. Ja nythän tässä on se mielenkiintoinen, että voitetun Cupin finaalin jälkeen joukkueiden suunnat on lähtenyt eri suuntiin. Eli Klassik on lähtenyt ylöspäin ja SSV alaspäin. Kyllä vain. Ja siellä vielä näkyy kuvissa, kun tämän ottelun tähti Lassi Toriseva on jakamassa nimmareita ja nuo nimmarit
antaa maalivahti, joka torjui tänään 18 kertaa. Santtu Strandberg ei missään nimessä huono ottelu, päinvastoin. 16 torjuntaa mukana Tukku. Loistavia torjuntaa, mutta se ei tällä kertaa riittänyt. Näin se on. Klassik voittaa 6-2, nousee SSV-kassa siis tasapisteisiin. Molemmat ovat sitten 32 pisteessä ja SSV:n maaliero nyt 52 plussalla, Klassikilla taas 54, jos tässä nopeasti matikallani niin oikein lasken. Indias voittaa KV:n lopulta 7-6, se tarkoittaa sitä, että Indias nousee 20 pisteeseen ja on nyt siis vain 2 pisteen päässä playoff-viivasta, ja tuo playout-viiva on jäänyt jo 5 pisteen päähän, joten Indias, kuten tässä lähetyksessä aikaisemmin todettiin, varmistaa kyllä nyt sen, että pelaa ensi kaudella 100% varmuudella salibändi liigaa. Playoffien kohtalo Indiansin osalta, se selviää tässä loppukauden aikana, eli panosta on vielä loppukauden peleissä vähän joka puolella. Tämä lähetys alkaa pikkuhiljaa olla pulkassa. Paljon kiitoksia teille kaikille katsojat. Kiitoksia myös twiiteistä, joita lähettelitte tätä lähetystä koskien ja tänne studioon. Kiitoksia sinulle, Jani, kun olit jälleen kerran mukana. Joo, kiitoksia Tuomo ja kiitos myös katsojille ja erityisesti innokkaille twiittaajille tietenkin. Kyllä, te olette arvokas lisä tähän lähetykseen. Näin se on. Klassik SSV 6-2 keskiviikkoilta paketissa. Ei muuta kuin oikein hyvää illan jatkoa. Morjes! Yeah, right.